Hyvää huomenta ja tervetuloa Vihreä rahoitus-webinaariin. Tämä webinaari on FinSIFin, joka on vastuullisen sijoittamisen foorumin ja Finanssiala ry:n yhteinen seminaari. Ja minä olen Tuomo Ylihuttula ja olen Finanssiala ry:ssä viestintä- ja yhteiskuntasuhdejohtaja. Mutta ennen kuin lähdemme tähän 2 tunnin webinaaria käymään läpi, niin muutama käytännön ohje tätä webinaaria varten. Hyvin tärkeää on se, että te osallistujat pidätte mikin ja kamerat suljettuna. Sitten kun haluatte puheenvuoron, jokaisen puheenvuoron jälkeen teillä on mahdollisuus tehdä kysymys, niin sitten nostatte sen käsikuvakkeen, jos olette niin kuin Teamsin kautta seuraamassa. Ja se, mikä tärkeää, on todellakin niin, että pidätte koko ajan mikit kiinni, niin ei tule tausta ääniä. Sitten kun haluatte nähdä sen puhujan koko kuvaruudulta, niin siellä on tämmöinen 3 pistettä ainakin Teamsissa, ja siellä takaa löytyy kiinnitä painike, jolloin se puhuja tulee siihen koko kuvaruudulle. Osalla puhujista on PowerPointteja, mutta osa puhuu ihan ilman PowerPointteja. Ja sitten ilman muuta viitatkaa tapahtumasta ja #vihreä rahoitus. No me kaikki tiedämme, että korona on mullistanut monella tavalla tämän meidän arkemme ja olemme ihan uudessa ehkä maailmassa tulevaisuudessa. Ja paljon ehkä on semmoista pelkoja ollut monilla, että miten ilmastopolitiikan nyt tässä käy. Että pitäisikö meidän luopua niistä kunnianhimoista tavoitteista, joita hyvin laajalti Suomessa, Euroopassa ja myös ehkä globaalistikin on niin kuin otettu tavoitteeksi, vai kannattaisiko nyt erityisesti rakentaa uudenlaista, kestävämpää, vihreää maailmaa? Ja tästä on kyllä hyvä keskustella juuri nytten. Ja ehkä juuri myös senkin takia, että vietämme tällä hetkellä Euroopan kestävän kehityksen viikkoa. No heti alkuun meillä on tässä aika, eipä liikukaan, aikamoinen keskusteluporukka, eli meillä on mukana nämä henkilöt, eli Krista Mikkonen, Sirpa Pietikäinen, Laura Hildeen, Hanna Kaskela, Samu Slotte, Anna Hyrske, Pia-Noora Kauppi. Esittelen jokaisen tarkemmin sitten, kun menemme niin kuin heidän puheenvuoroihin. Mutta me aloitamme Pia-Noora Kaupin puheenvuorolla, joka Pia-Noora on Finanssiala ry:n toimitusjohtaja. Ja hän vähän käy läpi tätä ilmastotalkoot, joka on yhteinen savottamme. Ja siinä yhtenä tulee myös se, että mitkä ovat ne suomalaisen finanssialan yritysten ilmastotoimet. Me olemme muutama vuosi sitten tehneet indikaattorit ja nytten tässä tilaisuudessa Pia-Noora kertoo sitten nämä toiset tulokset, eli vuodelta 2019. Miten suomalainen finanssiala on käytännössä tehnyt, minkälaisia tekoja ja tuloksia on tullut ilmastotalkoissa? Mutta Pia-Noora, ole hyvä. Kiitos. Kiitos tästä mahdollisuudesta olla mukana tässä seminaarissa järjestäjänä ja kiitos yhteistyöstä FinSIFille, että voidaan tämä tilaisuus yhdessä pyörittää. Finanssialallahan on pitkä historia ilmastopolitiikan saralla. Erityisesti vakuutusala on ollut ihan johtavia toimialoja maailmassa, joka on näitä ilmastoriskejä pyrkinyt havaitsemaan ja mallintamaan jo vuosikymmenten ajan. Mutta ehkä viime vuosina myöskin muu finanssisektori ja erityisesti rahoitusala on tullut voimallisemmin mukaan näihin toimenpiteisiin. Kuten tuossa Tuomo jo edellä totesi, FA:n hallitus, Finanssiala ry:n hallitus, vuonna 2017 linjasi, että me olemme omalta osaltamme suomalaisena finanssialana tukemassa ilmaston lämpenemisen rajoittamista siihen 1,5 asteeseen, eli sitouduttiin kansainväliseen kampanjaan,
ja lähdettiin miettimään, että miten me voisimme olla mukana ilmastotalkoissa. Ja silloin kehitimme ensinnäkin ajatuksen, että kun ei ole vielä globaaleja standardeja olemassa, niin meidän on luotava Suomeen omat indikaattorit, jolloin me voidaan seurata sitä kehitystä finanssialalla. Ja noiden indikaattoreiden osalta tosiaan näitä toista kertaa julkaisemiemme tuloksia kohta teille esittelen. Mutta ennen sitä, että mistä tämä tulee, tämä halu olla mukana vaikuttamassa ilmastopolitiikkaan ja ilmastonmuutoksen torjuntaan, siirtymään kohti hiilineutraalia taloutta, niin kyllä se hyvin vahvasti lähtee asiakkailta. Se lähtee siitä tarpeesta, että kun me kysymme suomalaisilta, mitä te haluatte finanssialan Suomessa tekevän, me saamme tällaisia vastauksia. Muun muassa kesäkuussa kysymme 1000 suomalaiselta, että miten näette isojen institutionaalisten sijoittajien, muun muassa työeläkeyhtiöiden, vakuutusyhtiöiden, rahastoyhtiöiden, miten näette heidän roolinsa tässä siirtymässä kohti pois fossiilienergiasta ja kohti hiilineutraalia taloutta. Ja melkein puolet vastaajista tässä laajassa kansalaiskyselyssä totesi, että suomalaisten suurten sijoittajien tulisi vetää sijoituksensa pois fossiilienergiatuotannosta. Eli hyvin vahvaa tukea saimme myöskin asiakkailta, kansalaisilta tälle teemalle. Mutta nyt sitten, kun mennään tähän korona-aikaan, niin mekin olimme vähän huolestuneita, että mitenhän tämä vaikuttaa sitten meidän kansalaisten näkemyksiin. Ja tuossa samassa kesäkuisessa kyselyssä totesimme, että miten koette, että tässä koronakriisin jälkeisessä talouden elvytyksessä pitäisi ilmastoasiat huomioida. Ja tässäkin kyselyssä saatiin vahvaa tukea, eli 52% suomalaisista vastasi kesäkuussa 2020, että ilmastonmuutoksen torjunta tulee huomioida kaikessa tässä politiikassa, ja kun suunnataan talouden elvytystoimenpiteitä ja jälleenrakentamista tehdään. Ja vielä vahvempi tuki sille, että kun tehdään kriisin toimesta erilaisia yritystukia, tuetaan sitä jälleenrakennusta ja yritystoimintaa, niin kaikessa tukipolitiikassa pitäisi huomioida ilmastonmuutoksen hillintä. Eli 57% suomalaisista vastasi näin. Eli kansalaisilta hyvin vahva tuki. Mutta sitten kun mennään tähän meidän omaan puolemme, niin on ollut tosi ilo huomata, että nämä toukokuussa 2020 tehdyt tulokset tästä ilmastoindikaattoriseurannasta, mitä Suomessa finanssiala on nyt sitten muutaman vuoden ajan toteuttanut, niin on nähty valtavia harppauksia. Eli finanssiala ilmastotoimet on lisääntyneet ja ihan vuodessa nähdään tosi suurta muutosta. Eli tähän vastasi 47 finanssikonsernia Suomessa. Vastausprosentti oli noin 70% luokkaa. Eli tämä on erittäin hyvä otos siitä, että miten suomalainen finanssiala tässä on mukana, niin vakuutus, pankki, sijoituspalvelu, rahoitus, työeläke, vakuuttajia vastaajien joukossa. Kun mennään näihin tuloksiin, niin esimerkiksi FA:n jäsenkunnasta näistä ilmastoindikaattorikyselyyn osallistuneista, niin sijoitustoiminnassaan tänä päivänä jo 95% huomioi ilmastonäkökulmat. Ja tuossa on nähty aika hurja nousu jo yhden vuoden aikana, eli vuosi sitten 2018 luvut oli 87% sijoitustoiminnassa otti huomioon, eli nyt ollaan päästy jo todella korkeaan lukuun. Yhtiön liiketoiminnassa, eli kun puhutaan luotonannosta, rahastotoiminnasta, maksuliikenneestä, vakuuttamisesta, muun muassa vahingontorjuntatyössä, niin on noustu myöskin tuohon, että 90 jäsenestä jo tekee tätä työtä, eli sielläkin suuri nousu. Sitten kun katsotaan tiettyjä erittäin tärkeitä asioita, että tässähän niin kuin yleinen trendi on ollut se, että koko ajan ilmastonmuutos, vihreä rahoitus, kestävä vakuuttaminen, nämä kaikki asiat on nousseet sieltä ehkä niin kuin spesiaalistiorganisaation luota osaksi ihan sitä hallitustason ja ihan ylimmän johdon strategiatyötä. Ja tähän kysymykseen, joka on mun mielestä ehkä olennaisimpia, tämän alan roolin osalta, että tosiaankin tämä on huomioitu siellä yhtiön strategiassa, niin tämä nousu on todella hyvä. Eli 65% vuonna 2018 ja tänä päivänä ollaan jo 85%, eli tosi suuri osa finanssialan yrityksistä kokee tämän asian strategiassa
huomioitavaksi ja tärkeäksi. Omassa riskienhallinnassa on myöskin 20% tänä päivänä huomioi hallituksen keskusteluissa, eli puhutaan nyt siitä ihan ylätason päätöksenteosta governance-mielessä yrityksissä, niin ollaan nähty nousua. Ja sitten se, että tässä ei puhuta vaan niin kuin, kuitenkaan tämmöisestä strategisesta päätöksentekotasosta tai siitä, että minkälaisia toiveita asiakkaalta tulee, vaan on ihan käytännön suunnitelmia siitä, että miten kyseinen finanssialan yritys aikoo vähentää hiilijalanjälkeään, aikoo siinä sijoitustoiminnassa koko ajan sen sijoitussalkun hiilisisältöjä tai fossiilienergiapainotuksia vähentää. Eli on asetettu konkreettisia omia tavoitteita. Tietenkin tämä indikaattori on sillä tavalla aika, tämä indikaattorit ovat aika ylätasolla, että näissä on hyvin paljon varieteettia, että minkälaisia tavoitteita meidän jäsenyritykset on asettaneet. Jokainen vähän omista lähtökohdistaan ja eri finanssisektorin lohkoilla nämä voi olla hyvinkin erilaisia ja varmasti pisimmällä ollaan siellä nimenomaan sijoitustoiminnan allokaatioiden hoitamisessa. Sitten enemmän on vielä tekemistä siinä, että miten näyttää ihan niissä asiakkaiden tuotteissa. Ja osin tämä johtuu sääntelystä. Eli tänä päivänä vielä tehdään sitä eurooppalaista lainsäädäntökehikkoa esimerkiksi siitä, että minkälaisia on vihreät joukkovelkakirjat tai miten pitää asiakkaille kertoa omien asiakkaisten sijoitustoiminnan hiilijalanjäljestä. Mutta tosi hyviä nousuja ja kun itse nämä tulokset näin, niin olin kyllä tyytyväinen siitä, että me ollaan Suomessa näin pitkällä. Ja näähän on tehty nämä indikaattorit kuitenkin kansainvälisen kehikon pohjalle. Eli on käytetty silloin, kun näitä luotiin vuonna 2017, niin pohjana tätä Task Force on Climate Related Disclosures, tämmöistä kansainvälistä raportointikehikkoa, että sillä tavalla tämä on ihan kuranttia tavaraa, että mitä asioita me seuraamme suomalaisten finanssialan osalta. Mutta nyt sitten vielä vähän katsaus tulevaisuuteen. Eli mitä me tällä hetkellä pidämme kaikkein tärkeimpänä, että miten finanssiala voisi vielä enemmän olla mukana, miten vihreä rahoitus oikeasti nyt koronan jälkeisessä Euroopassa etenisi vauhdilla, ilmastonmuutoksen hillintä. Niin me nähdään, että kyllä eurooppalainen sääntely, siellä on vielä paljon työsarkaa jäljellä. Eli meillä on tällä hetkellä luotu nyt taksonomia, eli tämmöinen luokittelujärjestelmä, osalle toimialoja, eli mukana on tässä alkuvaiheessa vain rajoitetusti eurooppalaisia toimialoja. Toki on pyritty valitsemaan semmoisia, jotka on ilmastonmuutoksen kannalta relevantteja, mutta että kestävyyskriteerit periaatteessa nyt on olemassa energiasektorille, maa- ja metsätalouteen, valmistavaan teollisuuteen, veden jätteiden käsittelyyn, kuljetusliikenteeseen, rakentamiseen ja ICT-sektorille. Mutta nämäkään ei ole vielä ihan niin kuin betonissa, eli nyt on vasta se ylätason kriteeristö asetettu ja alemman tason norminantoa odotetaan. Eli vielä niin kuin tarkentavaa norminantoa siitä ja varmaan tämän päivän vihreän rahoituksen näissä esityksissä päästään tarkemmin pureutumaan tähän teemaan, että mihin se sääntely Euroopassa on menossa. Mutta sitten erittäin tärkeää on se, että yksi osa tätä edistämistä, vihreän rahoituksen edistämistä on se, että tietoa, dataa niistä yritysten eri toimialojen ja myöskin finanssialan ilmastoasioista niin on tarjolla aikaisempaa enempää, että yritysten pitää raportoida ja ollaan esimerkiksi uudistamassa tätä ei-taloudellista tietoa koskevaa direktiiviä Euroopassa, että se on aikataulutettu nyt ensi vuodelle eurooppalaisessa lainsäädäntökehikossa tämä ei-taloudellisen tiedon raportoinnin direktiivin uudistaminen. Ja kun sitä tietoa on tarjolla, niin se pitäisi olla helposti saatavilla kaikilla. Eli me olemme yhdessä suomalaisen akateemisen yhteisön kanssa tehneet aloitteen Eurooppa-tasolle, että Eurooppaan pitäisi luoda tämmöinen yhteinen avoin ESG-datarekisteri, eli paikka, johon yritykset voivat sitten tämän raportointiaineiston koneluettavassa muodossa toimittaa niin, että se on tarjolla niin sijoittajayhteisöille kuin sitten akateemisen tutkimuksen tarpeita ajatellen, ja tätä raakadataa voidaan niin kuin eri puolilla Eurooppaa sitten hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti. Ja tämä ESG-data-aloite on herättänyt kiinnostusta Euroopassa. Me saatiin muun muassa nyt kesällä eurooppalaiset finanssivalvojat yhdessä lähestyivät komissiota
kirjeellä, jossa tuetaan tämän kaltaista ajattelua. Me uskotaan, että tälle on tilausta Euroopassa, että avoimeen datarekisteriin ESG-asioissa pitäisi siirtyä, varsinkin kun sitä dataa tulee olemaan tulevina vuosina enemmän tarjolla. Mutta sitten on tärkeää, kun tämä asiakkaiden toivetila tässä asiassa on niin suurta, eli asiakkaat haluaa tietoa niistä omista sijoituksistaan, niiden hiilijalanjäljestä, miten he voivat omilla valinnoillaan vaikuttaa, niin meidän on edettävä täällä kuluttajapuolen sääntelyssä. Eli siellä on paljon sellaisia hankkeita, jotka tällä hetkellä on vasta ideatasolla tai niitä kehitellään. Ne sisältyy komission ohjelmaan, mutta niistä ei ole vielä tarkempaa sisältöä tiedossa. Eli puhutaan esimerkiksi sijoitustuotteiden kestävyyskriteereiden asettamisesta ja luokittelusta. Ja osassa ollaan jo vähän pidemmällä, mutta nämä on vielä tulevien vuosien asioita, ja me haluaisimme, että niitä vietäisiin nyt määrätietoisesti eteenpäin, koska nyt on se aika, kun ihmiset haluavat sitä tietoa, haluavat valinnoillaan vaikuttaa, että tämä koronajälkeinen aika Euroopassa olisi todella vihreän rahoituksen kultakautta. Mutta näillä esimerkkeillä ja näillä asioilla haluaisin tämän meidän vihreän rahoituksen webinaarin avata ja odotan innolla näitä puheenvuoroja, mitä me tähän seminaariin saimme. Kiitoksia, Pia-Noora. Nyt on aika tehdä kysymyksiä. Täällä katson Teamsista, niin keskustelu ei vielä ole virinnyt. Mutta mä voisin kysyä. Miten se, Pia-Noora, käydäänpä vielä läpi se, että mitä finanssiala toimialana yritykset hyötyy tästä kestävyyden ja läpinäkyvyyden lisäämisestä? Miksi sitä pidetään nyt niin kuin esillä tämän ESD-halotteen perusteella mukaan? No, tässä on oikeastaan kolme näkökulmaa. Mm. Ensimmäinen ja mielestäni tärkeä on se, että on niin iso asia, että finanssiala tarvitaan niihin talkoisiin, että maailma ei muutu ilman, että rahoitus myöskin ohjaa ja sijoitustoiminta ohjaa ja vakuuttaminen ohjaa sitä meidän ympäröivää yhteiskuntaa. Että meillä on tosi tärkeä rooli tässä. No sitten toinen on se, että kun asiakkaat haluaa, niin tietenkin täytyy sellaisia palveluja, sellaisia tuotteita ja sellaisia niin kuin prosesseja kehittää, että sitä asiakkaille sitä tietoa on saatavilla. Mutta sitten kolmantena, niin mä ehkä nostaisin esiin sen, että tämä on myöskin tuottavaa liiketoimintaa. Eli meillä on entistä enemmän akateemista tutkimustietoa siitä, että esimerkiksi tämmöiset sijoitukset kohteisiin, jossa on ilmastoasiat huomioitu, niin on ollut pitkällä tähtäimellä parempia sijoituksia myöskin ihan tuottavuusmielessä. Eli tämä on myöskin järkevää liiketoimintaa. Kyllä, järkevää liiketoimintaa. Kiitoksia, Pia-Noora. Kiitos. Mennään eteenpäin ja tässä haluan muistuttaa, että pitäkää mikrofonit kiinni siellä, missä olette, niin ei tule teille eikä meille yllätyksiä tai jotain salaisuuksia. Mutta mennään eteenpäin. Jos tässä välissä voisin kertoa, että meidän Finanssiala ry:n verkkosivuilta finanssiala.fi, niin sieltä löytyy muun muassa tämmöinen podcast, jossa alivakuutussihteeri ja siinä erityisesti Jussi Karhunen tämmöisessä korona-ekstrassa ilmasto ei unohdu sijoittamisessa, niin alivakuutussihteeri keskustelee siellä Timo Ritakallion, FA:n hallituksen puheenjohtajan kanssa ja Anne-Maria Saloniuksen, FA:n vastuullisuustoimikunnan puheenjohtajan kanssa. Käykää kuulolla ja kuunnelkaa tätä podcastia. Siinä tulee lisää vähän, avataan tätä, miksi finanssiala on aktiivisesti ja lähtenyt mukaan näihin talkoisiin. No niin, ja sitten menemme seuraavaksi vielä käytännön ohjeisiin, mutta me olemme saaneet tilaisuuteen mukaan ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkosen. Hyvää huomenta päivää, Krista Mikkonen. Huomenta. No niin, hieno juttu, että olet mukana tässä meidän webinaarissa. Miten se, ministeri, nyt näin? Olemme kaikki heränneet tämmöiseen syksyisen lämpimään aamuun
ja kohta on lokakuu, mutta miten se on, millissä tunnelmissa se on valjennut niin kuin ministerille? No kiitos, ihan hyvissä tunnelmissa. Aamulla pyöräilin tänne ministeriöön ja ihan ensimmäinen asia, millä aamu alkoi, niin oli, että Tanskan TV halusi haastatella mua Suomen ilmastotoimista. Eli meillä hiilineutraalisuus 2035 tavoite on laajasti kyllä huomattu kansainvälisestikin ja on ilo kertoa siitä, että miten me siinä etenemme ja ennen kaikkea siitä, että miten se on laajasti jaettu Suomessa, niin kuin tässäkin jo äsken kuultiin, että miten finanssialakin on siinä aktiivisesti mukana, ihan yhtä lailla kuin meidän yritykset, kunnat, suomalaiset järjestöt. Että tästä on niin kuin upea kertoa ja oli hienoa, että siitä saatoin tänä aamuna Tanskan televisiolle kertoa. Kyllä, mekin pidämme sitä hyvin hienona, että tulee laajalti julki se Suomen edistyksellinen ilmastopolitiikka. Mutta ministeri, mitä Suomi tekee kestävän rahoituksen ja vihreän elvytyksen eteen? Estraadi on sinun. Ole hyvä. Kiitoksia ja lämmin kiitos kutsusta tähän tärkeään tilaisuuteen, joka on kyllä omiaan osoittamaan, miten ilmasto ja muut ympäristötavoitteet ovat todellakin meidän kaikkien yhteisiä. On ollut ilo huomata, kuinka rahoitusala ja sijoittajat ovat entistä nopeammin ruvenneet reagoimaan ilmastonmuutokseen. Ja suomalaiset toimijat ovat olleet teemassa aktiivisia, kuten äsken Pia-Noora Kaupin esityskin kertoi, ja siitä suuret kiitokset. Yhteistä työsarkaa kuitenkin vielä riittää niin ilmastonmuutoksen kuin luontokadon pysäyttämiseksi. Siksi onkin erityisen hienoa todeta, että viime viikon budjettiriihessä hallitus teki merkittäviä konkreettisia päätöksiä koskien vihreää elvytystä ja hiilineutraalisuustavoitteen 2035 saavuttamista. Päätimme satsata EU:n elvytysvälineen noin 2,5 miljardista eurosta yli puolet ilmastotoimiin. Päätimme myös luopua kahdesta ympäristölle haitallisesta tuesta, päästökauppakompensaatiosta ja teollisuuden energiaveropalautuksesta ja sen sijaan tukea teollisuuden sähköistymistä. Ja aloitimme myös turpeen energiakäytön alasajon. Hyvät kuulijat, koronakriisi ei ole peruuttanut kahta aikamme polttavinta kriisiä, ilmaston lämpenemistä ja luontokatoa, joista molemmista kuulemme lähes päivittäin hälyttäviä uutisia. Ratkaisut eivät voi odottaa. Mikäli nämä myös meidän ihmisten hyvinvointia ja yhteiskunnan toimintoja uhkaavat kehityskulut aiotaan pysäyttää, paluuta vanhaan ei voi olla. Meidän on edettävä kohti hiilineutraalia kiertotaloutta, vahvistettava luonnon monimuotoisuutta sekä vähennettävä luonnonvarojen ylikulutusta. Vähähiilisyys on ollut merkittävä osa yhteiskunnallista keskustelua koronan jälkeisestä talouden elvytyksestä. Koronatilanteeseen sopeutuminen ja lopulta siitä toipuminen on äärimmäisen tärkeää hoitaa niin, että samalla edistämme työtä ilmasto- ja luontokriisien ratkaisemiseksi. Tätä keskustelua ovat maailmalla eteenpäin vieneet muun muassa EU, OECD ja YK. Asetin jo keväällä työryhmän laatimaan ehdotuksia koronakriisin jälkeisistä elvytystoimista, jotka vastaavat samalla ilmastokriisin. No niin, siellä ilmeisesti yhteys hiukan... Kestävä elvytys on fiksua. Vihreä elvytys tuottaa merkittävästi enemmän pysyviä työpaikkoja kuin fossiilisiin tehdyt panostukset. Tästä on tutkimustietoa esimerkiksi Yhdysvalloissa vuonna 2008-2009 finanssikriisin aikaan suoritetuista vihreästä elvytyksestä. Vähähiilisestä, kiertotaloutta edistävästä yritystoiminnasta ja julkisen palvelujen tuottamistavoista on mahdollista tehdä paitsi merkittävä ilmastoteko, myös Suomen talouden, työllisyyden ja viennin veturi. Viisaasti toteutettuna ympäristön, yhteiskunnan, työntekijöiden ja elinkeinoelämän tavoitteet saadaan tukemaan toisiaan. Meillä ei yksinkertaisesti ole varaa ensin satsata valtavasti taloudellisia resursseja elvyttyäksemme fossiilitaloutta ja sitten etsiä uudet panostukset siirtymään pois fossiilitaloudesta. Tämä on tehtävä samalla kertaa. Kestävä elvytys tukee osaltaan yritysten ja sijoittajien toimintaympäristön ennakoitavuutta ja sääntelyn pitkäjänteisyyttä.
On hyvä muistaa, että nimenomaan yksityinen sektori tekee ison osan vihreistä investoinneista, sekä ennen kriisiä että sen jälkeen. Hyvät kuulijat, hallitus aloitti koronakriisin jälkeisen talouden elvytystyön jo tämän vuoden neljännessä lisätalousarviossa kesäkuussa, joka sisälsi jo monia elvyttäviä toimenpiteitä. Kaikkiaan voidaan arvioida, että neljännessä lisätalousarviossa ja samassa yhteydessä julkaistussa MAL-sopimusten neuvottelutuloksessa oli vähintään yli miljardin, laskentatavasta riippuen jopa lähes 1,5 miljardin edestä kestävän elvytyksen kriteeri täyttäviä hankkeita. Viime viikon budjettiriihissä jatkoimme merkittäviä ilmastopäätöksiä. Päätimme korottaa fossiilisten lämmityspolttoaineiden verotusta yhteensä 105 miljoonalla eurolla. Turpeen alasajoa aloitetaan rakentamalla yhdessä tutkijoiden kanssa turpeelle lattiahintamekanismi, joka takaa, että turpeen energiakäyttö vähintään puolittuu vuoteen 2035 mennessä päästöoikeuden hinnasta riippumatta. Samalla turvealalle taataan reilu siirtymä käyttämällä osa EU:n oikeudenmukaisen siirtymän rahastosta turvetta korvaavien investointien, turvealan yrittäjien ja työntekijöiden sekä kohdealueiden elinkeinoelämän tukemiseen. Lisäksi teollisuuden päästökauppakompensaatiosta luovutaan ja tilalle tulee sähköistämistuki, joka tukee teollisuuden vähähiilisiä investointeja. Jatkossa teollisuutta siis tuetaan suoran tulonsiirron sijaan konkreettisissa ilmastoinvestoinneissa. Teollisuuden sähköistymistä tuetaan alentavalla sähkövero EU-minimitasolle heti ensi vuoden alusta. Osin fossiilisen energian käyttöä tukenut teollisuuden energiaverojen palautusjärjestelmä ajetaan alas vuoteen 2024 mennessä. Tukemalla teollisuuden ilmastotoimia synnytetään kestävällä tavalla työpaikkoja ja vähennetään samalla ilmastopäästöjä. Suomen kilpailukyvyn parantaminen pitkällä aikavälillä on tärkeää ja se tarkoittaa, että teollisuudelta ja koko elinkeinoelämältä tarvitaan loikka kohti vähähiilisyyttä. Monet yritykset ovatkin jo ottaneet ilmastokestävyyden ohjenuorakseen ja tehneet merkittäviä toimia päästöjen vähentämiseksi. Tarvittavia toimia on myös tunnistettu eri teollisuuden alojen vähähiilisyystiekartoissa, jotka valmistuivat viime kesänä. Niin hallitusohjelman kuin EU:nkin tavoitteet edellyttävät lisäpanostuksia ja investointeja tarvitaan esimerkiksi fossiilittomaan liikenteeseen, uusiutuvaan energiaan, hiilinieluihin ja kiertotalouteen. Hyvät kuulijat, talouden elvytystoimet voivat siis osaltaan tukea ja nopeuttaa siirtymää vähähiiliseen yhteiskuntaan. Tuore EU:n elvytyspaketti antaa meille 1,000 taalan paikan vauhdittaa siirtymää hiilineutraaliin yhteiskuntaan. EU:n elvytyspaketissa ilmastotoimilla ja vihreällä siirtymällä on merkittävä rooli. EU:n elvytyspaketti on merkittävä mahdollisuus Suomelle ja se tulee hyödyntää täysimääräisesti. Olen erittäin iloinen, että budjettiriihessä hallitus linjasi, että EU:n noin 2,5 miljardin euron elpymisvälineestä jopa 1/2 käytetään suoraan ilmastoinvestointeihin. Lisäksi panostamme TKI:hin, digitalisaatioon ja kestävään infraan, jotka niin ikään edistävät siirtymää hiilineutraalisuuteen. Tämä on ilmastotyöllemme merkittävä vauhdittaja. Elvytysrahaa on mahdollista käyttää esimerkiksi puhtaan liikenteen, uuden puhtaan energian, kuten syvälämpö, merituulivoima ja aurinkovoima, ja kotien energiaremonttien vauhdittamiseen. Paraikaa valmistelemme tarkempaa suunnitelmaa siitä, miten käytämme EU:n elvytysrahoitusta osana Suomen kestävän kasvun ohjelmaa. On selvää, ettei elvytys korvaa kansainvälisen ilmastopolitiikan toimia. Nyt kun kansainvälisiä ilmastoneuvotteluita, samoin kuin monia muitakin kansainvälisiä kokouksia, on jouduttu lykkäämään eteenpäin, on tärkeää, että EU pitää yllä vauhtia kunnianhimoisten ilmastotoimien ja päästövähennyssitoumusten vahvistamiseksi ja edistämiseksi. EU-komissio julkisti viime viikolla esityksensä EU:n vuoden 2030 ilmastotavoitteiden kiristämisestä. Vähintään 55% päästövähennys on EU:n nykyistä päästövähennystavoitetta paremmin linjassa EU:n vuoden 2050 ilmastoneutraalisuustavoitteen kanssa ja vastaa sitä, mitä Suomi on ajanut yhdessä muidenkin kunnianhimoista ilmastopolitiikkaa kannattavien EU-maiden kanssa. 55% päästövähennys tulee nähdä minimitavoitteena. EU:n
ja kansalliset päästövähennystoimet on säädettävä niin, että tavoite ylitetään. Siihen tarvitaan mittavia investointeja, joita vauhditetaan kohdentamalla EU:n elpymistukia hiilineutraaliin siirtymään. Näin luodaan puhtaampaa ympäristöä ja uusia työpaikkoja sekä edistetään vihreää kasvua. Euroopan unionin pitää näyttää johtajuutta ilmastonmuutoksen hillinnässä. Lisäksi haluan korostaa, että luontokriisi on aivan yhtä akuutti kuin ilmastokriisi. Elämme ratkaisevia hetkiä maapallon luonnon, eläinlajien ja ekosysteemien pelastamiseksi. Jos emme onnistu luonnon köyhtymisen pysäyttämisessä, vaikeuskerroin myös ilmastonmuutoksen hillitsemisessä kasvaa merkittävästi. Ensi vuoden budjetissa luonnonsuojelun rahoituksen 100 miljoonan euron korotus jatkuu. Myös luonnonsuojeluun tarvitaan kuitenkin kaikkia osapuolia, niin yrityksiä kuin sijoittajakin mukaan. On ollut ilahduttavaa huomata, miten yritykset ja sijoittajat ovat heränneet toimiin luontokadon pysäyttämiseksi. Uskon, että monimuotoisuuden edistäminen on seuraava uusi teema sijoitusmaailmassa. Hyvät kuulijat, kestävä rahoitus on tärkeä osa EU:n vihreän kehityksen ohjelmaa, eli Green Dealia. Juuri kestävän rahoituksen sääntelyn edistäminen onkin ensiarvoisen tärkeää. Sijoittajien tulee voida luottaa sääntelyn jatkuvuuteen, jotta uskaltavat investoida. Pariisin ilmastosopimuksen ja muiden ympäristötavoitteiden saavuttamiseksi tarvitaan huomattavasti nykyistä enemmän rahoitusta, eikä tällaista rahoitusta voida kattaa julkisin varoin, vaan tarvitsemme yksityisiä sijoituksia. On ollut hieno huomata, kuinka ihmisiä kiinnostaa vihreä sijoittaminen yhä enemmän. Yhä useammat haluavat edistää ilmastotyötä sijoittamalla rahansa hiilineutraalien ratkaisujen edistämiseksi. Tarvitaan selkeät kriteerit ja ohjeet, jotta sen voi tehdä helposti ja luottaa siihen, että rahat aidosti edistävät ilmastotyötä. Yksityisten sijoittajien rooli on koko aika kasvamassa. Ja voin kertoa, että kun itsekin ajattelin, että ennen hyvin vähän mitään sijoitustoimintaa harjoittajana, että haluan edistää ilmastonmuutosta myös sijoittamalla, niin törmäsin hyvin suureen vaikeuteen siitä, miten ja mistä löytää luotettava ja hyvä sijoituskohde. Siksi tarvitsemme selkeät kriteerit ja säännökset siihen, että me tavalliset kansalaiset voimme luottavaisin mielin sijoittaa rahamme ja tiedämme, että ne menevät nimenomaan ilmastonmuutoksen torjunnan edistämistä vahvistamiseen työhön. Onkin tärkeää, että EU on edistämässä kriteereitä liittyen kestävään rahoitukseen. EU on saanut paljon aikaan vuonna 2018 komission julkaiseman kestävän rahoituksen toimenpideohjelman jälkeen, ja tänä vuonna julkaistaan päivitetty kestävän rahoituksen strategia. Suomi on ollut aktiivinen EU:n kestävän rahoituksen työssä. Esimerkiksi kestävyysluokittelu eli taksonomia-asetuksen neuvottelujen saaminen päätökseen EU:n puheenjohtajuuskaudella oli hyvä saavutus. Erityisesti on kuitenkin ilahduttanut finanssialan pitkäaikainen aktiivisuus kestävän rahoituksen työssä ja ilmastonmuutoksen esiinnostajana. Ilman aktiivista elinkeinoelämää hallituksen ilmastotavoitteisiin ei ole mahdollista päästä, mutta yhdessä tuo tavoite voidaan saavuttaa. Juuri nyt on aika keskittyä erityisesti vihreään ja ilmastoystävälliseen elvytykseen sekä vastuulliseen, kestävään ja ympäristötavoitteita edistävään sijoittamiseen. On tärkeää, että toimenpiteistä kohti hiilineutraaliutta ja luontokadon torjumista käydään laajaa keskustelua. Suomi on onnistunut akuutin terveyskriisin rajaamisessa hyvin tähän mennessä. Tähdätään siihen, että tulemme edelläkävijöinä myös kriisistä ulos. Meillä on hyvät mahdollisuudet yhdessä tehdä Suomesta, Pohjoismaista ja Euroopasta maailman vihrein sijoitusmarkkina. Tästä jatkan mielellään aktiivista vuoropuhelua finanssialan kanssa. Kiitos. Kiitoksia, ministeri Mikkonen. Todellakin niin tämäkin sektori ja nämä talkoot ovat tämmöisen yksityisen ja julkisen sektorin kumppanuuden niin kuin osoitus. Siinä tarvitaan kaikkea ja siinä tarvitaan, niin kuin ministeri totesi, niin just sitä sellaista
tietoa ja dataa, joka on niin kuin objektiivisesti vertailukelpoista, että me itse kukin sijoittajina sitten pystymme tekemään niitä valintoja. Että ihan ministeri on itse törmännyt myös siihen, että se ei ole helppoa aina ollut, mutta koko ajan onneksi siihen ollaan panostettu ja saatu sitä puolta avattua ja jatkossa vielä paremmin. Nyt kun vietämme tätä Euroopan kestävän kehityksen viikkoa, niin olette yhdessä pääministerin kanssa nyt kokoamassa yhteen nämä ilmastopolitiikan vaikuttamisfoorumit, eli kestävän kehityksen toimikunnan ja ilmastopolitiikan pyöreän pöydän ja talousneuvoston. Ja oliko se niin, että huomenna on tämmöinen ihan julkinen avoin istunto? Mitä siellä on tarkoitus puida? Kyllä, joo, todellakin huomenna yhdessä kestävän kehityksen toimikunta, talousneuvosto ja ilmastopolitiikan pyöreän pöytä pitää yhteiskokouksen, ja siinä teemana on nimenomaan tämä reilu siirtymä, oikeudenmukainen siirtymä hiilineutraaliin yhteiskuntaan. Ja on hyvin tärkeää, että tähän koko on niin kuin hyvin laajan joukon sekä kansalaisyhteiskunnan toimijoita, liike-elämää, työmarkkinajärjestöjä yhteen ja poliitikkoja, ja tämä meidän yhteinen hiilineutraalisuustavoite tarvitsee kaikkien osallisuutta, ja se tarvitsee myös sen yhteisen sekä tavoitteen jakamista, mutta myös sitä varmuutta, että tämä siirtymä tehdään reilusti. Ja me huomioidaan ne ihmiset, jotka mahdollisesti, kun taloudessa, elinkeinoelämässä tapahtuu murrosta, niin uhkaavat jäädä siinä jalkoihin, että me varmistetaan se reilu siirtymä niin yksittäisten ihmisten näkökulmasta, mutta myös eri alojen toimijoiden ja eri alojen näkökulmasta. Ja tästä me käydään keskustelua, ja nimenomaan nyt myös niin kuin tähän koronakriisiin ja siitä elpymiseen liittyen, että miten me tätä elvytys tehdään mahdollisimman kestävästi, että me todellakin saadaan nyt yhtäaikaisesti taloutta elvytettyä, mutta samalla vauhditettua tätä siirtymää vähähiilisyyteen. Kyllä, ja todellakin tätä keskustelua huomenna voi seurata valtioneuvoston sivujen kautta suorana lähetyksenä, jokainen meistä. No niin, mutta kiitoksia ministeri tästä puheenvuorosta, ja hyvää päivänjatkoa, ja toivottavasti pystytte jossain määrin vielä seuraamaan keskustelua. Joo, kiitoksia. Kiitoksia ja oikein hyvää webinaarin jatkoa. Kiitoksia. No niin, mennään eteenpäin meidän ohjelmassa. Ja meillä on seuraavana europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta kaikille. No niin. Tervetuloa tähän meidän webinaariin vihreästä kestävästä rahoituksesta. Ja heti alkuun aiheesi on se, että löytyykö EU:lta johtajuutta vihreän ja kestävän rahoituksen edistämisessä, ja olet europarlamentissa hyvin pitkään tämän puolesta tehnyt työtä. Mutta heti alkajaiseksi, ennen kuin päästään sut niin kuin ihan täysin estraadille omaan puheenvuoroosi, niin olit aikanaan 90-luvulla ympäristöministerinä Suomea edustamassa Rion ympäristökokouksessa. Siitä on joitakin vuosia, ja silloin siellä ehkä semmoinen merkittävin alku tuli kaikille tälle kansainvälisille sopimuksille. Mitä nyt, jos hyppäisit sinne aikakauteen, niin olisitko voinut kuvitella, että näin pitkään kestää ennen kuin ilmastopolitiikasta tulee sitten politiikassa semmoista valtavirtaa, ja silloinkinhan tietenkin kaikki keskeiset Euroopan ja globaalistikin valtiojohtajat olivat siellä paikalla, mutta aika pitkä matka tässä on kuljettu, ja onko tässä nyt sitten, niin kuin, jos ajattelet, osaatko arvioida, että olisitko kuvitellut, että näin pitkään tämä kestää, että tästä tulee valtavirtaa? No en todellakaan. Ja tiedothan ovat sen jälkeen vain itse asiassa synkentyneet siitä, kuinka jyrkkä tämä kulmakerroin oikeasti tässä
kiihtyvässä ilmastonmuutoksessa on ja biodiversiteetti kadossa ja koko tässä kestävässä kehityksessä. Silloin mulla oli vielä tämmöinen usko, että no okei, tässä on aikaa, koska ennusteet sanovat sen tyyppisten ilmastonmuutoksen ilmiöt, kun mitä me nähdään tänään, esimerkiksi jäätiköiden sulaminen ja tämmöisten ääreisten sääilmiöiden lisääntyminen, niin ne tapahtuu joskus 2100-2150 ja kyllä tämä on niin tietysti ollut aika sokeraava tieto. Ja toisaalta sitten se, että mä ajattelin silloin, että no joo, että nyt ei onnistuta ihan tekemään sellaisia sopimuksia ja päätöksiä kuin pitäisi, mutta kun tässä on aikaa, niin kun politiikka oppii ja ymmärtää, niin sitten me kyetään ratkaisemaan niitä asioita. Ja kyllä se oppimispolku on ollut kivinen ja hidas. Eikä me vieläkään ihan ymmärretä, niin siitä mun tällainen ilmasto, voisi sanoa, tönimiseni tai tahtoni puhuisi edestä, että nyt oikeasti pitää tajuta, on saanut hyvin paljon vauhtia. Ja en muuten silloin olisi myöskään arvonnut sitä, että mun luottoni on kaikkein eniten ehkä finanssialaa siinä, kuka tämän ilmastonmuutoksen sitten joskus ratkaisee tukitoimilla, tarkoitan lainsäädännöllä ja tämän tyyppisellä, jotka antaa sitä puitetta verrattuna näihin politiikkapäätöksiin ja YK-kokouksiin, jotka on tosiaan osoittautunut hirveän hitaaksi tieksi. Kiitoksia. Nyt päästän sinut estraadille siltä osin, että kerrot nyt, että löytyykö sitä EU:lta johtajuutta tämän asian edistämisessä. Ole hyvä. Kiitoksia ja aloitetaan heti siitä ensimmäisestä kuvasta, joka mulla siellä PowerPointeissa on. Ja musta tämä on niin kuin hyvä nähdä siihen taustaan. Eli liittyy hyvin tuohon kysymykseen, joka Tuomo tuossa esitti. Minkälaisessa maailmassa me nyt ollaan? Ja helposti tämmöisessä korona-ajassa käy niin, että ainakin osa politiikan tekijöistä ja myös ihmistä kiinnittää sen katseensa niin kovin tiukkaan turpeeseen ja siihen maahan juuri siinä jalkojen edessä, eli seuraaviin askeleihin, että se isompi kuva, se kompassi ja se kartan lukeminen siitä, mihin ollaan menossa, niin sitten unohtuu ja hukkuu. Ja se on hirvittävä virhe. Ja kun nuo taustayhteisöt on tutkinut aika paljon sitä, että mitä tarvitaan tässä koronan jälkeisessä maailmassa, niin sieltä tulee kolme asiaa. Yksi on ketteryys, eli organisaation pitää kyetä muuttamaan ja myös ihmisen sellaisia toimintamalleja ja tapoja, jotka on tehokkaita siinä muuttuvassa toimintaympäristössä. Ja sitten nopeus. Tämä on vähän se pointti, että pitää soutaa nopeammin kuin koski virtaa, jos on koski veneessä. Ja tämä liittyy myös tähän ilmastonmuutokseen ynnä muuhun. Meidän pitää tehdä ennakoivia toimenpiteitä, pitää se kurssi ja suunta yllä, eikä jäädä siihen ajelehtimaan. Ja se kolmas, joka on kaikkein tärkein, ja joka tietysti tuolla yritysmaailmassakin nousee tosi voimakkaasti, on tämä future proof. Tiedä, minne olet menossa. Osaa katsoa sinne pidemmälle, nosta se nokka siitä varpaista sinne vähän kauemmin. Ja on tietysti muutoksia, joita me ei nähdä, mutta on tietysti asioita, joissa me tiedetään, että nämä muutostrendit ei muutu mihinkään tulevaisuuden haasteessa. Siellä on tietysti meidän kaikkien tuntemat globalisaatiot, kaupungistumiset ja digitalisaatiot. Mutta se, mikä tämä on elinehto, niin on tämä ilmastonmuutos, joka tosiaan kiihtyy. Ja toinen on luonnonvarojen riittävyys, ja siksi on tämä kuuluisa kuva tästä planetary boundaries, että kuinka paljon me ollaan jo tässä ympäristökestävyydessä yli. Ja sitten se tärkeä pointti tässä on, että me ei saada katsoa ilmastoa pelkästään, koska silloin tämän tyyppisillä ratkaisuilla me joudutaan näihin palmuöljyratkaisuihin, tai sitten me voitaisiin ajatella, jos katsotaan vain ilmastoa, että no ehkä se on ihan ok, että lapsityövoimalla tehdään aurinkopaneeleja tai kulttuurikohde hukutetaan vesivoiman alta. Ja silloin me pitää katsoa kaikki nämä osa-alueet. No sitten kun mennään siihen seuraavaan kuvaan, niin täällä ministeri jo kovin asiakkaasti mainitsi tämän, mutta se meidän iso tämänhetkinen kädenvääntö on se, että miten me saadaan tähän historiallisesti uskomattomaan rahoituspakettiin mukaan nämä seikat, joista tästä mainitsin, ja johon ministerikin sanoi, että Suomessa suunnitellaan, kiitoksia siitä, että sitten mentäisi.
Tämän elvytys- ja rahoituspaketin kokonaissuuruus on melkein 2000 miljardia. Ja se on aika hyvä verrata sit siihen, että se pelkkä elvytys, tai tämä elvytys- ja rahoituspaketti, se pelkkä elvytyspaketti on noin 7,5 miljardia, kun koko EU-budjetti viidelle vuodelle on se 1,1 miljardia. Ja silloin voisi sanoa, että rahaa meillä on aivan käsittämättömässä määrin, ja kun me katsotaan vielä kansalliset elvytyspaketit, toivottavasti myös ministeri Mikkonen ja pääministeri onnistuu jatkossa katsomaan, että nekin rahat täysmittaisesti tukee tätä vihreää kasvua, niin me voidaan tehdä tässä se positiivinen äkkikäännös, tämmöinen epäjatkuvuus, joka vastaa tähän digitalisaatioon, uuteen globalisaatioon, että meidän bisnekset on myös kilpailukykyisiä maailmassa, ja sitten siihen, että se on ilmastotestattua. Ja monilla yrityksillä alkaakin olla nämä transitio- eli siirtymäsuunnitelmat, että miten hiilineutraaliuteen vuoteen 2030 sitten päästäisiin. Ja tässä mä naulaisin nyt sitten tämän 2030. Tämä ei ole mikään aitajuoksu tämä harrastus. Ja jos me tehdään alimitoitettuja ratkaisuja tai vähän virheellisiä ratkaisuja, meillä on erinomaisia bioenergiaratkaisuja Suomessa, mutta on myös niitä muita, niin me ikään kuin hypätään sivuraiteelle, kun ollaan väärään suuntaan menossa junassa, niin sen sijaan, että jatkettaisiin siitä eteenpäin tai sieltä Seinäjoelta käännettäisiin takaisin Helsinkiin, niin me hypätäänkin Vaasan junaa ja sitten me ihmetellään, että minkä takia me ollaan nyt täällä ja miksi on hitaampaa päästä sieltä ja perustella. Niin, mutta ei ollenkaan niin pohjoisessa kuin Oulu, tai ei ollenkaan niin pohjoisessa kuin Oulu. Ja silloin ne rahat on kiinni siellä ja meidän investointikapasiteetti on ja meidän energiantuotantokapasiteetti on siellä. Ja tämä on meillä niin kuin tietty tarkka paikka Suomessa, tämän minkälaista bioenergiakeskustelun kanssa. Mutta kyllä myös esimerkiksi isosti Euroopassa tämä kaasurooli perusenergian tuotannossa, jossa maakaasu on tietysti vähempi päästö niin kuin kivihiili, mutta virheellinen infra investoida tätä rahaa. No, jotta mistä voitaisiin toimia järkevästi, niin meillä pitäisi olla jokaista jäsenmaata sitovasti, EUn monivuotista rahoituskehystä sitovasti, eurooppalaista ohjausjaksoa sitovasti, eli se silloin, kun tarkastellaan näitä EUn toimesta näitä budjettien, kansallisten budjettien kestävyyttä. Euroopan investointipankkia, Euroopan keskuspankkia, Euroopan investointirahastoa, koheesiorahoja, niin siellä pitäisi olla tämä 0 euroa fossiilisiin. Siellä pitäisi olla tämä taksonomiasta tuleva DNS-periaate, eli rahoitusta ei saa laittaa merkittävää ympäristöhaittaa aiheuttavalle toiminnalle. Ja tämä on oikeastaan se kaikkein tärkeä. Vielä tärkeämpi kuin se, että miten voidaan esimerkiksi 10% laittaa ekstra vihreihin investointiin. Niin ei rahoiteta nyt sitä kaasua eikä kivihiiltä eikä meillä turvetta ja ei muutenkaan tätä vanhaa infraa, millä me tehtäisiin näitä Walking Dead-bisneksiä, josta kärsii kilpailukykyä, josta kärsii sitten bisnes ja talous ennen kaikkea ympäristö. Ja jotta me voidaan tehdä tämän, me tarvitaan tämä taksonomia. Ja se taksonomia pitää tältä yksityiseltä puolelta, kun tämä regulaatio on nyt sitten tullut ja se koskee finanssimarkkinoita, niin kuin tässä sekä kaksi aikaisempaa puhujaa on jo tähän viitannut, josta sitten tulee nämä kriteerit, että mikä on ympäristön kannalta merkittävää haittaa aiheuttavaa ja sitten miten mitataan sitä ilmasto- tai biodiversiteettivaikutusta. Ja olisi täydellinen painajainen, jos yksityiselle sektorille on taksonomiasta ja sijoittajille, finanssisektorille, tietynlainen setti indikaattoreita. Ja sitten yhtäkkiä meillä olisikin täällä julkisen rahan puolella aivan toiset kriteerit, miten me mitataan sitä kestävyyttä. Ja kun usein nämä hankkeet on sellaisia, että siellä on isoja yrityksiä, joihin tietysti finanssimaailman pitäisi sijoittaa, niin ajatelkaapa vaan sitä tilannetta, että tämä iso yritystoimija joutuu noudattamaan yksityisen sektorin puolelta tätä taksonomiaa, missä mitataan sijoittajan näkökulmasta kestävyyttä.
Ja sitten jos meillä olisikin ihan toiset kriteerit, esimerkiksi kansallisissa budjeteissa ja joka maassa erilaiset. Ja sitten vaikkapa maatalousrahoituksessa ja aluekehitysrahoituksessa toisenlaiset kriteerit ja Euroopan investointipankilla erilaiset kriteerit. Silloin siitä ei tule tehoa ja me tehdään ihan toivoton suo näille toimijoille ja rahahakijoille täällä. Eli sen takia se taksonomian käyttö pitää laajentaa. Ja tämä on nyt oikeastaan sen ei merkittävää haittaa jutun kanssa. Niin nämä kaksi tärkeintä asiaa. Ja tämä on se asia, mistä me jumpataan nyt tuolla Euroopan parlamentissa ihan hirveästi. Jäsenmaathan skippasi tämän sitovuuden pois täällä neuvoston kokouksessa. Ja parlamentissakin tämä on aikamoinen kädenvääntö, koska siellä on tietysti alueellisia ja teollisuusalakohtaisia intressejä. Mutta vielä mä muistuttaisin, sitten kun siirrytään tuohon toiseen kalvoon, niin tämän perusperiaatteen, eli 2030 hiilineutraalius, jos me katsotaan tieteen pohjalta, mitä sieltä sanotaan, niin se on pakko eikä vaihtoehto. Meidän pitää tehdä tämä kunnianhimotaso niihin investointeihin ja tähän mittaamiseen, jos me aiotaan saada tulosta. No, tämä on teille ihan vaan muistutuksena ja tässä erityiskiitos finanssialalle ja Suomalla Finsipille ja Hankenille ja suomalaisille, jotka on erityisen paljon hyvää työtä tehnyt tämän datarekisterin puolella ja tämän mittaamisen puolella. Koska sitä saa mitä mittaa. Ja paitsi että se julkisen ja yksityisen mittaaminen pitäisi olla sama, niin jatkossa tämän pitäisi olla globaalisti sama. Ja tässä EU on ollut kyllä hyvä. Yhteyksissä IFRS:ään, yhteyksissä Baseliin, epävirallisissa yhteyksissä ja myös siinä, että EU on perustanut tämän kansainvälisen kestävän rahoituksen alusta, jossa niiden maiden määrä lisääntyy, jotka on mukana ja joka tekee sitten esimerkiksi tämän Financial Stability Boardin kanssa työtä. Ja toi kuva vaan nyt menemättä yksityiskohtiin siihen, niin kuvaa sen, että ei tämä nyt ole niin kauhean vaikeaa. Tämä on vähän niin kuin tuota ympäristönäkökulmasta kirjanpitoa jatkossa, sitten se koko ESG, myös ne sosiaaliset kriteerit ja sitten governance, kuten hyvää hallintoa kuuluu verotusta ja työntekijöiden kohtelua, diversiteetti ja muuta, ne tulee mukaan. Ja meidän ei tarvitse katsoa kaikkia maailman asioita, mutta resurssien käyttöön päästöjä, mukaan lukien CO2, biodiversiteettivaikutusta ja myöskin sitä epäsuoraa biodiversiteettivaikutusta. Ja se iso jumppa meillä on myöskin siinä jatkopaketissa toi ylempi, toi Gaussin käyrä, että sen sijaan, että meillä on siinä tämmöinen dikotomia, vihreitä, ei vihreitä, kun sitä on aika vaikea nyt joka ikistä maailman asiasta, kuten sementistä ja rakentamista tehdä, niin meillä olisi tämmöinen ymmärrys, että meillä on low performance, meillä on aloja, jotka on ongelmallisia täällä, ja se on nyt sitä merkittävää haittaa, kuten esimerkiksi fossiiliset polttoaineet ja eniten päästöjä aiheuttavat ja vähiten resurssitehokkaat alat joka sektorilla, vaikkapa siellä rakentamista ja elintarviketuotannossa. Sitten on jotakin, jota on siinä välillä, ja sitten siinä pitäisi olla aika paljon vapautta myös rahoitussektorille miettiä, miten painottaa näitä eri komponentteja, kun siellä tosiaan on luonnon monimuotoisuutta, ilmastoa ja sit resurssitehokkuutta ja tämmöistä. Ja sitten siellä on tuo vihreä pää, josta me nyt paljon puhutaan. Ja on, niin me toivottavasti saadaan myös tällä julkisella tuella, nyt mistä äsken puhuttiin, niin lisää niitä rahoitettavia hankkeita. No sitten muistutuksena vaan kaikille tähän EU-johtajuuteen seuraava kalvo. Niin tämä on niinku sellainen asia, jota ei myöskään käy yksityiskohtaisesti läpi, mutta kyllä niinku EU on kaikkein pisimmällä siinä, että meillä on tämmöinen kestävän rahoituksen tiekartta, jossa aika paljon sitä asiaa moneltakin kulmalta väännetty ja joka aika kattavasti katsoo. Me on saatu nyt niinku aikaiseksi tämä taksonomia. Sitten me ollaan saatu aikaiseksi tämä raportointiasetus ja sitten nyt meillä on tämä elvytyspaketti työn alla, mihin mä mainitsin. Ja taksonomia etenee näiden teknisten standardien osalta. Ja sitten se, mikä on iso ja joka tuli tuossa Piitokin puheenvuorossa, on tämä
ei-taloudellisten tietojen raportoinnin direktiivi, jota odottaa ensi vuonna. Se on iso vääntö. Se pitäisi olla integroitu. Mä mieluummin, kun käyttäisin sitä NFRD-direktiiviä, niin pistäisin suoraan sen kirjanpitodirektiiviin, että mä saataisiin siististi se tähän yhdistettyyn raportointiin, joka olisi tilintarkastettu. Ja se olisi siellä vaan sitten oma kolumniinsa. Niin, että meillä ei ole hirveän monta eri raportointikehikkoa yrityksille, ja se on sitten myös niin kuin sijoittajille hankalampi seurata ja verrata näitä asioita. No, sitten seuraava, koska aina pitää olla jotain takataskussa, niin tämä asia, mitä nyt käydään, tämä keskustelu tähän kestävän rahoituksen rahoituspakettiin jatkossa, se, mitä siellä nyt pitäisi olla. Ja monille teistä, jotka olette olleet aktiivisesti näissä asioissa, niin tämä lista onkin aika tuttu. Tämä on parlamentin puolelta tuleva hyvin iso jumppa siitä, että meidän pitää saada se ikään kuin ympäristö- ja sosiaalikirjanpitona, niin läpikäyvästi keskeisimpään finanssilainsäädäntöön. Tosiaan se kirjanpitodirektiivi mieluummin kuin NFRD. Se pitää saada luottoluokittajien lainsäädäntöön, niin että luottoluokittajien pitää sekä yritysten että valtioiden osalta luokittaa myös nämä riskit, ympäristöriskit, eli jos siellä on sitä merkittävää haittaa tai sitten jos siellä on erityisen hyvää kestävää taloutta, esimerkiksi se 2030 hiilineutraaliustavoite ja nielut kasvaa ja talous muuttuu, niin kyllä siitä pitää saada sitten myös plussaa. Pörssien sääntöihin. Sitten iso avoin keskustelu, miten se tulisi yhtiöoikeuteen ja huolellisuusvastuuseen. Itse asiassa on ollut finanssiala, joka on tuonut tätä keskustelua hyvin aktiivisesti kansainvälisesti, niin kuin ehkä tiedätte. Pitäisikö esimerkiksi olla pakollisesti raportoituvana yhtiökokouksessa, pitäisikö se tuoda yhtiön johdon palkitsemisjärjestelmiin ja minkälainen pitäisikö olla pakolliset yrityksellä transitiosuunnitelmat, hiilineutraaliutin ja paljon näitä asioita. Sitten iso juttu on tietysti, joka ei ole EU-käsissä, on tämä Basel IV ja asiat siitä eteenpäin. Eli miten se rakennetaan sisään siihen meidän pankkisektorille, että mitkä asiat ovat riskialttiita ja mitkä sitä kautta ikään kuin lisäävät myöskin sitä taloudellista riskiä yrityksiin. Ja tästä mä vaan sanoisin, että mä oon ollut kauhean kiinnostunut, että ne, jotka teistä on kiinnostuneita, niin vielä jatkan sitä keskustelua, niin mä oon käynyt joidenkin sekä yritysten tutkijoiden kanssa keskustelu tällaista asiasta kuin kolmoismateriaalisuuskäsite, triple materiality. Josta ykkönen on tietysti tämä talousriski, kun arvioidaan, ja sitten myös teknologiariski. Kakkonen on se, että miten se ilmastonmuutos voi suoraan vaikuttaa juuri tähän yritykseen. Eli sehän voi vaikuttaa vaikka niin, että kellari tulvii, tai jos toimii ruoka-alalla ja tulee kuivuuksia, niin raaka-aineiden hinnat nousee tai saanti hankaloituu. Mutta se kolmas taso, jota me ollaan nyt jumppaamassa sinne, onkin se, että jos sä sijoitat rahaa tai sun toimintayrityksessä edistää ilmastonmuutosta, niin koska ilmastonmuutos on katastrofaalinen liiketoimintaympäristö, niin sellainen toiminta, joka on sijoittamassa rahaa tai yrityksen omana toimintana edistämässä ilmastonmuutosta, eli että jos sen transitiosuunnitelman mukana, niin se on suora talous- ja vakavaraisuusriski, ja silloin se olisi sitä merkittävää haittaa, ja silloin myös niin kuin vakavaraisuussäännökset ja arviot niin paukkuisi punaisella siitä ihan taloudellisesti. Eli silloin näin ei saa niin kuin mennä eri tietä, vaan se pitää nähdä tämä ympäristöriskin talousriskisyys. No tässä sitten hyvät uutiset ihan lopuksi, eli monta kertaa voivotellaan sitä, että kuinka paljon rahaa tarvitaan vuosittain. Ja tuossa on nyt yksi luku, mutta miettikääs nyt sitten tätä elvytyspakettia, joka on, jos me lasketaan EU-rahat ja kansalliset rahat yhteen, niin se on yli 3000 miljardia. Niin se on nyt kepeästi jo 10 vuoden rahoitus.
Ja sitten kannattaa muistaa, ja tässähän UNVISIT on hyvä kansainvälinen järjestö, joka teki, niin tämä toimimattomuuden hinta. Ja se pitäisi aina saada kaikkien lainsäädäntöön ja myös bisnesarvioihin jatkossa mukaan. Tämä on nyt se seuraava projekti. Ja pitäisi nähdä, että nyt voi olla kallista sulkea esimerkiksi hiilikaivoksia tai tehdä tällaisia transitioita tai muuttaa kokonaan liikenne- tai autojen rakennetta. Mutta mitä pidemmälle me mennään, sitä kalliimmaksi tulee ihan puhtaasti taloudellisesti niin ne ilmastonmuutoksen kustannukset. Ja tuolla oikeastaan näkyy, että mikä se on ollut jo tähän mennessä ilmastokatastrofeista ja aiheutuvat kustannukset. Mutta jos katsoo muutamia tämmöisiä tieteellisiä arvioita, niin sieltä ennakoidaan, että se on 10 kertaa tai ehkä jopa 100 kertaa, jos me ei saada ilmastonmuutosta kuriin, koronan aiheuttamat talousvaikutukset. Eli aivan samalla tapaa kuin koronan hyvä hoito on parasta talouspolitiikkaa ja elvytystä, eikä se, että annetaan se riehua talouden nimissä niin mahdollisimman avoimena. Niin samalla tapaa ilmastonmuutoksen hyvä hoito on meidän parasta kilpailu- ja talouspolitiikkaa. Koska me ei kestetä 100-kertaista koronatalouskriisiä esimerkiksi 10 vuoden kuluttua. Ja tämä pitäisi saada mukaan tähän meidän laskemiseen ja arvioihin, ja luulen, että finanssiala voisi tässä olla suureksi avuksi. Mä oon saanut erityisen paljon osaamista ja erityisesti nostan hattua vakuutusalalle, joka on tätä riskiä ja pitkäjänteen riskiä tietysti oppinut laskemaan. Ja sieltä olisi myös kiva katsoa, mitä kaikkea ympäristövakuuttamista pakkovakuutuksista saataisiin. Pakkovakuutuksista niin, että se vakuutus pitäisi olla ehtona esimerkiksi jollekin toiminnalle. Mutta niin päin, että jos vakuutusyhtiö mikään ei suostu vakuuttamaan, onko se riski on niin iso, niin ehkä sitä ei silloin kuulkaa pitäisi myöskään tehdä. Ja sitten tietysti kannattaa muistuttaa, että eihän tämä nyt vain ole kustannusta, vaan kun me teemme tämän kaiken, niin siitä on erityisen suuret kilpailukykyhyödyt, työllisyyshyödyt ja hyvinvointihyödyt meille kaikille. Eli harvoin on tilanne, jossa tekemällä jotain järkevää saadaan 3 asiaa hoidettua. Parempaa bisnestä, parempaa rahoitusmarkkinoiden vakautta ja sitten parempaa ympäristöä. Ja tässä on ollut hieno nähdä, miten ihan maailmanlaajuisesti ja Euroopassa ja sitten Suomessa niin finanssiala on mukana. Ja tästä on kuulkaa mulle tullut vähän usko, että alan paljon, en tiedä, uskoa, toivoa ja pelätä, että Se on finanssiala, joka tämän maailman pelastaa yhdessä tämän hyvän pelisäännöstön kanssa, tai sitten ei mikään. Me poliitikot ei aina olla riittävän tehokkaita. Kiitoksia. No niin, kiitoksia Sirpa tästä kattavasta katsauksesta ja näkemyksistä. Ja työtä on vielä tietenkin jäljellä, ja tämä vuoropuhelu, jota Euroopan parlamentin kanssa käydään, ja myös tietenkin komission kanssa, kaiken kaikkiaan tästä kestävän rahoituksen niin kuin tematiikasta ja kokonaisuudesta. Paljon on vielä tehtävää, ja tietenkin niin kuin, tämä hyvä yhdistelmä tästä, että tässä 3 asiaa, hyvä ympäristö, hyvää bisnestä ja sitten saadaan vakautta rahoitusmarkkinoille, niin se kaikki allekirjoitetaan. Mutta tietenkin tarvitaan sen lisäksi, että finanssialalla tulee tiettyä viisasta ja järkevää sääntelyä, mutta pelkästään finanssialan toimin tätä ei pelasteta, mutta aika pitkälti raha puhuu, ja sitä, se on niin kuin se pääpointti tässä kyllä ehdottomasti. Ainahan on sanottu, että raha puhuu, ja tässä se puhuu myös. Mutta sääntelyä tietenkin pitää olla muutakin kuin pelkkää finanssialan sääntelyä. Mutta kiitoksia. Nyt mennään eteenpäin. Käydään sitten vielä lisää keskustelua tässä. Hyvää päivänjatkoa, ja toivottavasti pysyt myös linjoilla, jos tulee jatkossa tässä keskustelussa, Sirpa, sinulle kysymyksiä. Nyt menemme siihen, että riittävätkö suunnitellut toimenpiteet, maksavatko nuoret lopulta laskun, ja meillä on siellä linjoilla Nuorten Agenda 2030 -ryhmän puheenjohtaja Laura Hildén. Hyvää huomenta, Laura. Kerrotko heti sitten alkuun, mikä on Nuorten Agenda 2030 -ryhmä ja
lähdet siitä sitten ota myös samalla estraadi itsellesi. Ole hyvä. Hyvä, kiitos. Mä ajattelinkin, että mun ehkä kannattaa käyttää tähän alkuun tällainen pieni esittäytymis- kautta markkinointihetki, koska mä oon ehkä hieman edellisiä puhujia tuntemattomampi suuremmalle osalle. Mutta mä oon tosiaan Laura Hildén ja mä oon toinen Nuorten Agenda 2030 -ryhmän puheenjohtajista. Eli Nuorten Agenda on tällainen valtioneuvoston kanslian kestävän kehityksen toimikunnan alaisuuteen perustettu ryhmä, jossa on semmoinen 15 nuorta, vähän eri ikäisiä ja eri taustoista tulevia. Meidän tärkein tehtävä on edistää kestävää kehitystä eri tasoilla, eli käytännössä me sparraillaan päätöksentekijöitä, tuodaan nuorten ääntä yhteiskunnalliseen keskusteluun ja sitten tietysti toimitaan myös omissa verkostoissamme ruohonjuuritasolla. Myös sitten, jos jotakuta kiinnostaa jossain vaiheessa pallotellaan kestävän kehityksen teemoja skarppien ja kunnianhimoisten nuorten kanssa, niin meihin saa kyllä mielellään ottaa yhteyttä, että ollaan kyllä ilolla aina keskustelemassa ja mukana monenlaisessa. Mutta asiaan. Multa pyydettiin tosiaan sitä, että mä kommentoisin vähän sitä, että riittääkö nämä suunnitellut toimet tai nykyiset toimet. Ja vaikka tässä oli erittäin vakuuttavia puheenvuoroja ja paljon siellä toivon pilkahduksiakin oli, niin kyllä mun täytyy ehkä aloittaa vähän tällaisella juonipaljastuksella tästä puheenvuoron sisällöstä, että ei ne kyllä välttämättä vielä siltikään riitä. Ja ihan semmoinen minimitaso on se, että me laitetaan ne suunnitellut toimet toteen ja täytyy kyllä sitten varmistaa myös se, että niiden suunniteltujen toimien vaikutukset oikeasti on sellaisia, että ne on linjassa näiden kestävyystavoitteiden kanssa. Mulla on semmoinen 10 minuuttia aikaa ja tietysti yhteiskuntatalous ja kestävä kehitys on sellaisia teemaa, että tämmöinen valtiotieteilijäluonne voisi puhua hieman pidempäänkin. Niin mä ehkä paikoitelle vähän oion mutkia suoraksi ja yksinkertaistan asioita, ettei tämä mene ihan jaaritteluksi ja jäädä kiinni lillukan varsin, eli suokaa anteeksi se. Mutta musta on ollut kyllä tosi hienoa huomata se, että finanssipuolella on herätty tähän ilmastonmuutokseen ja kestävyyskriisin kiireellisyyteen. Ja oli kyllä kiva kuulla noissa alustuksissa, että toimia todellakin tehdään ja myös, että edistystä on saatu aikaiseksi. Mä toivon kuitenkin tietysti sitä, että nämä suunnitelmat ja strategiat vielä konkretisoituu vauhdilla vieläkin kunnianhimoisemmiksi teoiksi kuin mitä ehkä toistaiseksi on nähty. Ja haluaisin myös nostaa esiin sen, että vaikka nämä ilmastonmuutoskysymykset on tosi tärkeitä, niin meidän täytyy kyllä keskittyä kestävyyteen myös kokonaisvaltaisesti. Eli me voidaan jättää luonto- tai ihmisoikeusasioita esimerkiksi ollenkaan sivurooliin. Kestävän kehityksen tavoitteita ei voi saavuttaa ilman, että samalla saavuttaa niitä kaikkia ja tekee kaikkien eteen töitä. Kaiken kaikkiaan me eletään nyt sellaista aikaa, jossa kestävyyskysymykset pitää priorisoida kestämättömien pikavoittojen edelle. Niillä, joilla on rahaa, niin on myös valtaa kääntää tämän kehityksen suuntaa kohti parempaa tai vastaavasti sitten syöstä meidät sellaiseen tuhoisaan luuppiin, josta ei ole paluuta. Biodiversiteettikriisi ei katoa minnekään, vaikka meillä on ollut käsillä myös akuutimpi kriisi. Tietysti tämä paine ja vastuu koskee erityisesti suuria institutionaalisia sijoittajia ja julkista sektoria, koska kaikkein niiden rahaa liikkuu siellä. Me lähdetään siitä, että raha ohjaa maailmaa, niin tietysti katse kääntyy silloin vähän siihen suuntaan. Mutta mä haluaisin nostaa myös esiin piensijoittajien ja kuluttajien roolin. Tässä just hetki sitten oli uutisissa siitä Oxfamin tutkimuksesta, jossa todettiin, että jo 30 000 euron vuosituloilla kuuluu maailman parhaiten tienaavaan 10%. Eli suomalaisista hyvin iso osa on jo siinä joukossa. 100 000 eurolla vuodessa pääsee jo rikkaimman prosentin joukkoon. Ja tämä oli ainakin minulle itselle sellainen aika herättelevä huomio siitä, että meillä oikeasti on paljon valtaa ja vastuuta. Maailman parhaiten tienaava 10% nimittäin vastaa niin merkittävästä osasta maailman päästöjä, että jos tätä kurssia ei saada oikaistua, niin pelkästään tämän maailman rikkaimman 10% päästöt riittää nostamaan maapallon lämpenemisen yli tuon 1,5 asteen, vaikka kaikista muista maailman päästöistä päästäisiin eroon, mikä on tietysti aika epätodennäköistä sekin. Se tarkoittaa sitä, että meistä jokaisen kulutus- ja sijoituspäätöksillä on merkitystä. Ne tuo meille vastuuta, mutta myös toivoa. Me kaikki voidaan osaltamme auttaa sen kehityssuunnan kääntämisessä. Ja tietysti teillä, kenen hallinnassa on suurempia pääomia, niin sitä vastuuta ja mahdollisuuksia vaikuttaa on vielä enemmän. Meidän yksittäisten ihmisten rooli on nimittäin suhteellisen pieni kuitenkin suhteessa siihen, että kuinka iso suurten sijoittajien ja julkisen sektorin rooli on. Tänäänkin on puhuttu jo paljon koronaelvytyksestä ja siitä, miten merkittäviä summia rahaa se laittoi liikkeelle.
puhutaan sellaisista summista, että niitä liikkuu todella harvoin ja tuskin tulee liikkuun enää koskaan ennen kuin alkaa olla liian myöhäistä saada tämä kriisi hallintaan. Alkuun musta vaikutti tosi hyvältä se, että puhuttiin paljon siitä, että nyt elvytetään kestävästi, nyt elvytetään vihreästi. Se herätti toivoa ja jotenkin sellaisen fiiliksen siitä, että ehkä tässä nyt vihdoinkin annetaan pontta sille kestävyysmurrokselle ja nähdään, että se tapahtuu. Mutta nyt tässä hetki sitten, kun tuli uutiset siitä, että aika iso osa tästä suomalaisesta elvytysrahasta olikin valunut jonnekin ihan muualle, pääasiassa joko suorasti tai epäsuorasti fossiilitalouteen, niin se oli kyllä pettymys. Vaikka mä tavallaan ymmärrän sen, että lento- ja laivaliikenteen tukemiselle voi tällaisessa tilanteessa olla jotain perusteita, niin kyllähän ne elvytysrahat, joita siihen on käytetty, on samalla pois niistä tosi tarpeellisista satsauksista puhtaaseen energiaan, jota tarvitaan kipeästi. Onneksi meillä on kuitenkin vielä tuo EU-elvytyspaketti tulossa, ja sieltä toivottavasti voidaan saada apua näiden vinoumien korjaamiseen, vähän niin kuin ministeri ja Sirpa Pietikäinen tuossa puheenvuorossaan viitoittivat. Suomen sieltä EU:sta saama yli 2,5 miljardin euron potti on sellainen tilaisuus, joka todellakin kannattaa kyllä käyttää sitten tarkoin hyväksi. Me ei voida päästä tässä työssä eteenpäin, jos me katsotaan vaan taaksepäin. Yhden kriisin vuoksi ei voida sivuuttaa toista, vieläkin suurempaa kriisiä. Julkisen sektorin vastuu on tässä todella iso. Julkisella rahalla, tuilla, veroilla, sanktioilla, julkisilla hankinnoilla ja omistajaohjauksella on valtava merkitys tavoitteiden saavuttamisen ja talouden ohjaamisen kannalta. Poliitikoilla on tietysti myös hirveästi valtaa ihan pelkästään politiikkatoimien, verojen ja sanktioiden kautta. Ne voi viitoittaa suuntaa muille taloudellisille toimijoille ja parhaimmillaan luoda ennakoitavan ja oikeaan suuntaan ohjaavan toimintaympäristön taloudellisille toimijoille. On päätöksentekijöiden tehtävä olla rohkeita ja viitoittaa yhteiskunnan muiden toimijoiden suuntaa kestävyyteen. Myös rahoitusalalla ja finanssisektorilla on erittäin keskeinen rooli tässä työssä. Teillä on mahdollisuus kirittää politiikkaa ja vauhdittaa kestävyysmurrosta ohjaamalla pääomia kestävään kehitykseen. Periaatteessaan karrikoiden se menee niin, että jos rahoitusala nyt tunnistaa laajamittaisesti sen, että kestämättömällä liiketoiminnalla ei ole tulevaisuutta, ja vetää pääomat pois tai alkaa osakkeenomistajana vaatia muutosta. Meillä ei syntyneiden muutospaineiden vuoksi kohta enää ole kestämätöntä liiketoimintaa. Kestämättömällä pohjalla toimivat yritykset joko kuolee pois tai uudelleen ohjaa liiketoimintansa, kun kestämättömille investoijille ei enää yksinkertaisesti ole rahoitusta saatavilla. Kuten tässä monessa puheenvuorossa on myös todettu, niin tälle kestävälle rahoitukselle ja finanssisektorin kestävän kehityksen mukaiselle toiminnalle on vahva kansalaisten tuki. Uutiset siitä, että suuret pääomasijoittajat on sulkeneet kestämättömiä liiketoiminta-aloja portfolioidensa ulkopuolelle, on musta tosi hienoja ja ne on ehkä osoitus siitä, että asioita oikeasti tapahtuu. Rahoittajat, tämmöiset korporaatiot, monikansalliset suuryritykset puhuu samaa kieltä. Ja silloin, jos osakkeenomistajan, kuluttajan ja samalla myös maapallon intressi on niin kuin yhteinen, eli että me halutaan vastuullista ja kestävän kehityksen mukaista liiketoimintaa, niin kyllähän se jopa friedmanilaisten oppien mukaan pitäisi silloin mennä niin, että yritys kääntää kelkkaansa ja alkaakin toimia kestävästi. Ja silloin me päästäisiin eroon meidän kestämättömistä tuotantotavoista. Tietysti tämä nyt ei ole pelkästään rahoitusalan toimijoiden vastuulla, vaan se vaatii myös politiikkatoimia ja kulutus- ja kulutuskäyttäytymisen muutosta, mutta kyllähän tämä sijoittaja, investointi- ja rahoituspuoli on erittäin merkittävä, ja niin kuin Sirpa Pietikäinen tuossa mainitsi, niin myös vakuutusalalla on tässä toki erittäin keskeinen rooli. Me tarvittaisiin sellaisia kestävyyskriteereitä, joihin voitaisiin nojata. Me tarvittaisiin niitä sekä rahoituspuolelle, että voitaisiin peilata sijoitus- ja rahoituspäätöksiä niihin, mutta myös sit kulutuspuolelle. Se, mitä mitataan, niin se yleensä myös tapahtuu. Me tarvitaan sellaisia kriteereitä ja mittareita, jotka voi ohjata meidän suuntaa läpinäkyvästi kohti kestävämpää kehitystä. Jos me elättäisi ideaalissa maailmassa, niin raha todellakin puhuisi vihreästi ja kestävästi. Pahimmillaan tilanne tietysti voi olla ihan täysin päinvastainen. Sen takia mun mielestä on tosi tärkeää puhua tästä vihreästä rahoituksesta. Se on tosi keskeinen osa ilmasto- ja kestävyystoimia ylipäätään, ja siihen täytyy keskittyä. Me tarvitaan nopeasti vihreitä investointeja ja kestävyyssiirtymän vauhdittamista, jos ei ole pääomia toteuttaa näitä kestävän kehityksen innovaatioita tai tällaisia laajamittaisia muutoksia, niin ei ne tapahdu. Mä haluaisin vedota tässä ensin politiikan parissa toimiviin. Priorisoikaa oikeita asioita.
laittakaa kunnianhimoiset ilmastotavoitteet toteen. Gallup-kannatukset tai vaalivoitot on loppujen lopuksi toissijaisia, jos maapallosta tulee elinkelvoton. Poliitikkojen velvollisuus on tehdä tarpeen vaatiessa myös vähän vaikeampia päätöksiä. Me tarvitaan erityisesti rohkeita ja kunnianhimoisia päättäjiä ilmastosankareita, eikä sellaisia päättäjiä, jotka politikoivat ilmastonmuutoksella. Mun mielestä me tarvittaisiin samalla tavalla sellainen yhteinen tilannekuva tästä ilmastonmuutoksesta ja ylipäätään kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisen tilasta, kuin mitä meillä on vaikka talousasioiden suhteen. Silloin vaikka voi olla vähän erilaisia arvopainotuksia, jos tilannekuva on yhteinen, niin silloin usein myös vähän vastakkaisen näkemyksen omaavien toimijoiden keinot lähenee toisiaan. Me näemme, että tarvittaisiin kestävän kehityksen verouudistus, kestävyyttä painottavia kriteerejä mahdollisille yritystuille, eri aloille regulaatiota ja kannustimia, jotka tukahduttaa kestämättömät tuotanto- ja kulutustavat. Me tarvitaan ennakoitava selkeä viitekehys yrityssektorin toiminnalle ja sen tulevaisuuden suunnalle. Se tukee myös rahoitusalalla toimivia siihen, että nähdään, että mihin suuntaan maailma on menossa, minne kannattaa sijoittaa. Niille, jotka toimii rahoitusalalla, niin mä haluaisin sanoa, että olkaa tarpeeksi rohkeita. Uskokaa kestävämpään tulevaisuuteen ja sen kestävyysdisruption tuomiin voittoihin pitkällä aikavälillä. Kestävyysmurros kyllä tulee ja vanha jää historian viimeistään silloin, kun nykypäivän nuoret ottaa lopullisesti vallan areenat haltuun. Kestämätön liiketoiminta tulee kuihtumaan pois ennemmin tai myöhemmin. Siihen kohdistuu hirveät ilmastonmuutoksen asettamat riskit, mutta myös kulutuskäyttäytyminen tulee muuttua. Pikavoitot kestävyyden kustannuksella ei hyödytä pitkässä juoksussa ketään, mutta haittaavat monia. Älkää rahoittako mitään haitallista. ESG-analyysi on hyvä alku ja sen pitäisi totta kai olla osa jokaista sijoituspäätöstä, joka tänäänkin tehdään. Mutta haluan kannustaa ehkä sukeltaa vieläkin syvemmälle, että sekä ilmastonmuutoksen ja biodiversiteettikadon torjunnan unikorneja, sellaisia vaikuttavia nettopositiivisia yrityksiä, joiden liiketoiminta tuottaa kriittisillä osa-alueilla ympärilleen enemmän hyvää kuin pahaa. Ettekä sellaisia yrityksiä, joilla on pieni jalanjälki, mutta suuri kädenjälki. Sijoittakaa vaikuttavuuteen. Hakekaa sijoituksillanne hyvää. Se tulee pitkällä aikavälillä maksamaan itsensä takaisin. Tulevaisuuteen sijoittaminen kannattaa sekä taloudellisesti että inhimillisesti ja ilmaston kannalta. Kestävän elämäntavan mahdollistavista tuotteista tulee jatkuvasti houkuttelevampia ja kannattavampia sijoituskohteita, ei pelkästään pitkällä, vaan myös lyhyellä aikavälillä. Miettikää vaikka Oatlya, joka on nykyään houkutteleva sijoituskohde jopa Sysimustalle pääomasijoitusyhtiölle. Toisaalta on tietysti totta, että kaikki vastuulliset kestävää kehitystä edistävät sijoituskohteet ei välttämättä ole saman tien kannattavia tai tosi tuottoisia. Mutta tietysti pitkällä aikavälillä todennäköisesti tuottaa yhtä hyvin tai paremmin kuin kestämättömät. Mutta kokonaisuuden kannalta se, että joudutaan vähän aikaa tyytymään pienempiin tuottoihin, niin on kuitenkin parempi vaihtoehto kuin se, mitä tapahtuu, jos mitään ei tehdä. Ja joten piensijoittajan näkökulmasta mä haluaisin toivoa sitä, että niillä, ketkä tarjoaa piensijoittajille palveluita, niin olisi tarjolla myös sellaisia riittävän kestäviä, johonkin läpinäkyviin kriteereihin nojaavia rahastoja, mielellään myös sellaisia impaktirahastoja. Kestävä sijoittaminen on yllättävän haastavaa, jos siihen ei halua käyttää paljon aikaa. Se kuitenkin kiinnostaa tosi monia, niin olisi hyvä, että sitä saataisiin tehtyä sellaista matalan kynnyksen saavutettavaa toimintaa ihan jokaiselle. Pystyttäisiin myös vastaamaan tähän nousevaan tarpeeseen. Ihan loppuun mä haluan vielä herätellä tätä kiireellisyyttä ja sitä kunnianhimoa, mikä me nyt tarvitaan. Koska jos me ei toimita nyt, niin milloin me sitten toimitaan? Mä en usko, että meistä kukaan uskoo, että ilmastonmuutos ei tulekaan ja että me voidaan vain jatkaa toimintaa ja elämää ihan niin kuin me ollaan aina ennenkin tehty ja vaan toistella sellaisia trendisanoja kuin vastuullinen sijoittaminen, eikä sitten oikeasti käytännössä tehdä mitään, ja silti toivoo, että maapallo säilyy elinkelpoisena. Ja kestävän kehityksen agendan täytyy ihan aidosti ja oikeasti olla toimintamme ja päätöstämme ytimessä. Meillä on aika kiire. Me ei ehditä odotella sellaisia mullistavia teknologioita, jotka mahdollisesti tulee jostain takavasemmalta ja pelastaa kaiken. Sellaisia teknologioita ei välttämättä tule, ja jos tulee, niin se on vähän myöhäistä. Myöskään vastuuta ei voi liiaksi siirtää tuleville sukupolville, koska meillä on kiire. Toinen näistä kysymyksistä, mihin mun piti vastata, niin oli se, että maksavatko tulevat sukupolvet laskun.
Ja siihen myös voisin ehkä vastata, että kyllä mä uskon, että meille jää joka tapauksessa ihan riittävästi laskua maksettavaksi korkojen kanssa. Mä en toisaalta usko, että se maksuaika sen laskun maksamiseen riittää, jos se jätetään pelkästään meidän harteille. Jos meidän maksukyvykkyyttä jäädään tämän kriisin suhteen odottelemaan, niin eräpäivä ehtii valitettavasti umpeutua. Täydellisillä rahoitusmarkkinoilla kestämätön liiketoiminta olisi huono sijoituskohde ja kestävä hyvä. Tämän muutoksen voimme kuitenkin saada aikaan ainoastaan sillä, että kaikki yhteiskunnan toimijat uudelleen järjestelevät prioriteettejään ja alkavat vetää köyttä samaan suuntaan kestävämmän tulevaisuuden puolesta. Kuten ministerikin totesi, niin meillä on nyt loistava mahdollisuus tehdä Suomesta ja EU:sta maailman johtava kestävän rahoituksen toimija. Parhaimmillaan tästä voi tulla kunnon win-win-tilanne. Kiitos. No niin, kiitoksia Laura. Herääkö Lauralle kysymyksiä? Se, mikä tässä yksi tärkeä on aina pysähtyä miettimään, joka tuli tässä Lauran puheenvuorossa, että varmasti niin kuin vieläkin päättäjien keskuudessa ja laajemminkin suomalaisessa yhteiskunnassa on myös vähän niin kuin kaikki eivät ole ihan siinä ajatuksessa, että nyt esimerkiksi elvytettäisiin niin kuin vihreästi ja kestävästi, vaan nähdään se niin kuin toissijaisena. Ja senkin takia tämä, jota Laura tuossa korosti, että semmoinen tilannekuva olisi kaikilla suunnilleen samanlainen. Ja senkin takia niin kuin on välillä hyvä niin kuin siihen keskittyä, että mikä on se todella niin kuin ilmastonmuutoksen vauhti ja mitkä ne mahdolliset niin kuin toimet sitten on, joista nyt tässäkin on käsitelty tämän niin kuin ehkä finanssialan ja sijoittamisen näkökulmasta. Mutta kannustan kaikkia tietenkin niin kuin seuraamaan Suomen ilmastopaneelin toimia. Nythän ilmastopaneeli selvitti juuri, millaisia ilmastotoimia voitaisiin liittää tähän COVID-pandemian aiheuttamaan taantumaan, niin kuin, että mitä se elvytys voisi olla, että mitä se vihreä elvytys tarkalleen voisi olla. Ja toivottavasti siinä niin kuin myös Suomen ilmastopaneelia kuunnellaan, kun Suomessakin tehdään poliittisia ratkaisuja, koska se on niin kuin yksi hyvin ajankohtainen niin kuin, kysymys, että miten niitä rahoja käytetään. Se tuli nyt tässä niin kuin Lauran puheenvuorossa, se tuli niin kuin ministerin ja europarlamentaarikon puheenvuoroissa esille hyvin. Mutta mennään eteenpäin. Nyt me päästään myös näihin käytännön ilmastotoimiin finanssialalla. Ja seuraavaksi meillä on Hanna Kaskela, vastuullisen sijoittamisen johtaja Varmasta. Hyvää aamupäivää, Hanna. Hyvää aamupäivää. No niin, tervetuloa mukaan tähän webinaariin ja edustat merkittävää työeläkeyhtiötä Varmaa ja vastuullisen sijoittamisen johtajaa siellä. Ole hyvä, estraadi on sinun. Kiitoksia ja mukava olla mukana täällä kertomassa asioista. Ja tässä tuli itse asiassa aikaisemmissa puheenvuoroissa paljon semmoista sanotusta, mitä mä itsekin mietin. Eli jos puhutaan ilmastonmuutoksesta ja siitä, että miten esimerkiksi sijoittajat siihen varautuu, niin aika paljonhan puhe on niin kuin sitä strategiatason ja ylätason asioista, mutta sitten ehkä vähemmän siitä, että mitä ne käytännön toimet oikeasti on. Mutta että jos ylipäätään miettii, että kuinka sijoittajan kannalta koko niin kuin tämä markkina on muuttunut muun muassa tiedon kannalta ja toisaalta se, että miten vaikkapa investointipankit nykyään niin kuin analysoi näitä asioita, niin onhan se muutos ollut aika valtava. Et jos aikaisemmin muutos oli sellaista, että mietittiin, että miten vaikkapa päästöoikeuksien hinta vaikuttaa sähkön tuotannon erilaisiin tuotantolaitoksiin, niin nyt mennään jo siihen, että millä tavalla vaikkapa ikiroudan sulaminen vaikuttaa osinkotuottoihin. Eli kyllä niin tietoa on olemassa ja kyllä tämä muutos on ollut aika iso, ainakin kun katsoo sitä, niin kuin tästä omasta vinkkelistä. Ja otsikkona oli, että raha puhuu kestävästi ja vihreästi, ja mä kerron muutaman esimerkin tuossa myöhemmin, mutta mä ehkä taustatan, että miten tavallaan me on toimittu.
Meilläkin on strategia, ja se tietysti vaatii sen, että ensin on se joku suunnitelma, että miten me toimitaan tässä ilmastonmuutokseen sekä hillinnässä että siinä, että miten se vaikuttaa siihen portfolioon. Niin me viime vuonna 2019 uudistettiin meidän ilmastopolitiikka, jossa me linjattiin tiettyjä asioita. Ja siellä me luotiin se ylätason tavoite siitä hiilineutraaliudesta, mutta myös se, että me tavoitellaan vaikkapa hiili-intensiteetin vähentämistä, päästötöntä sähkön käyttöä kiinteistöissä, mutta myös sitä, että me uudistetaan niitä meidän tavoitteita 3 vuoden välein. Kun tässähän on ehkä monesti se, että niin kuin ilmastonmuutoksessa tai missä tahansa sijoittamisessa, niin on tärkeää olla hereillä. Että se, että hyvin pitkäaikavälin suunnitelmat on haastavia, koska se tavallaan se tiedon määrä monesti näissäkin asioissa lisääntyy valtavasti. Ja nämä on niin kuin niitä asioita. Ja yksi juttu, mitä me siinä meidän uudessa ilmastopolitiikassa pohdittiin, on myös se, että kun sijoittajan kannalta ilmastonmuutoksen analysointi monesti on sellaista riskienhallinnan analysointia, ja sitten mietitään, että pääsääntöisesti mittarointi on hiili-intensiteetin mittarointia, niin myös niitä, että mitä ne positiiviset asiat on. Eli mitkä liiketoiminnot käytännössä hyötyy siitä, kun sekä kuluttajien käyttäytyminen että regulaatio muuttuu. Ja siinä pohditaan enemmän sitä tavallaan positiivista näkökulmaa, ei niinkään sitä, että mitä pitäisi vähentää, vaan mitä pitäisi lisätä. Nyt mä voisin näyttää sitten siitä ensimmäiseltä slaidilta sen esimerkin meidän uudesta kestävän kehityksen osakesalkusta. Hyvä. Eli tässä on esimerkki, miten me toimitaan kestävästi ja vihreästi osakkeissa. Eli tämä uutisoitiin tuossa viime viikolla. Me tutkittiin kesän aikana, miten YK kestävän kehityksen tavoitteita voisi soveltaa niin kuin yritysten analysointia, ja miten siitä saisi sekä ilmastonmuutoksen hillintään soveltuvan salkun, että myös näihin YK kestävän kehityksen tavoitteisiin soveltuvan salkun. Eli tämä on osittain sitä, mitä tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa puhuttiin, eli ei ole vain yhtä tavoitetta, vaan on useampia tavoitteita, ja ennen kaikkea on enemmän tietoa, mitä pystytään analysoimaan. Tässä salkussa sijoitetaan käytännössä listattuihin pörssiyrityksiin ja mietitään, että miten ne edesauttaa sekä sitä, että meidän hiili-intensiteetti pienenee, mutta myös sitä, että miten nämä kestävän kehityksen tavoitteet etenee. Ja tämä on meille sitä, että me pystytään pienentämään sitä niin sanottua hiiliriskiä, mutta se on myös sille sitä, että me edistetään ylipäätään tätä meidän vastuullista sijoittamista tällä tavalla. Tämä on yksi esimerkki. Miten me toimitaan vihreästi ja kestävästi ja nimenomaan sitten osakesijoituksessa. No se toinen esimerkki, se koskee sitten kiinteistöjä. Voitaisiin kääntää siihen sen slaidin. Kiinteistöistähän on hirveän mukava aina puhua, koska toisin kuin vaikkapa hiili-intensiteetti tai erilaiset kädenjälkimittarit, niin nämä on niitä, mitä me niin kuin nähdään meidän ympäröivässä elämässä. Että nämä on hirveän konkreettisia ja näistä tulee niin kuin, on helposti ymmärrettäviä. Ja yksi asia, jos puhutaan vaikkapa noista YK kestävän kehityksen tavoitteista, mitä me määriteltiin tuossa osakesalkussa, niin nämähän tavoitteet tai tekemiset, mitä kiinteistöissä esimerkiksi tehdään, niin osittain liittyy myös niihin. Eli tässä on niin kuin uusiutuvaa energian käyttöä. Tämä on monin tavoin sellaista, mitä monet sijoittajat tekevät. Sitten tietysti se, että mistä tavallaan niiden kiinteistöjen sähkö tai lämpö tulee. Se on yksi pointti, mitä pystytään monesti tekemään. Ja kaiken näköinen niin kuin, käytännössä niin kuin järkevämpi tekeminen monesti toimii myös tämän niin kuin vastuullisuuden edistämisenä. Eli ilmanvaihtojen miettiminen ja kaikki rakennusautomaatiosäädöt on sellaisia, millä pystytään tietysti myös toimimaan kestävästi kiinteistöissä. Valaistuksesta puhutaan paljon. No sitten tuossa alla on lueteltuna tiettyjä lukuja, et kun vähän peräänkuulutin, että strategioita tarvitaan, sitten tarvitaan niitä varsinaisia toimintasuunnitelmia, mitä tehdään, niin sitten tietysti hyvä olla tavoitteita, että näin me nyt sitten toimitaan.
niin tässä lueteltuna muun muassa, että mitä meidän kiinteistösijoitusten tavoitteina niin kuin vastuullisuuden suhteen on. Ja nuo päästötavoitteet, eli kiinteistöjen sähkö on päästötöntä 2025 mennessä ja lämpöpäästötöntä 2030 mennessä on semmoisia, mitä me linjattiin 2019 siinä ilmastopolitiikassa. Ja näin ne sitten tavallaan valuu eteenpäin. Tämähän on semmoinen, että tässä on pitkään tietysti tehty hommia ja niin kuin päästöjä vähennetty jo 25% vuodesta 2015 ja sillä tiellä jatketaan. Tässä oli mulla kaksi esimerkkiä, mitä sijoittamisessa voi vaikkapa tehdä kiinteistöissä ja osakkeissa. Ja mielelläni otan kysymyksiä vastaan, jos niitä tulee. Niin, kiitoksia Hanna. Tässä oli vähän äänihäiriöitä, mutta ne aina kuuluvat vähän näihin webinaareihin. Jos tästä vielä tulee kysymyksiä, voidaan vielä palata ja kaikki nekin, jotka ovat vielä puhujat linjoilla, niin heille voidaan vielä tehdä tässä kysymyksiä. Eli kyllä tässä varmasti aikaa vielä löytyy. Mutta mennään eteenpäin nyt. Kiitokset todella Hanna ja mennään sitten kestävän rahoituksen johtaja Samu Slotte Danske Bankista. Miten pankkipuolella käytännön ilmastotoimet? Estradi on nyt sinulla. Sinulla taisi olla kelmojakin siellä. Sinulla on ihan niitä kelmoja siellä. Pieni hetki, kohta tulee esiin. No niin, hienoa. Joo, hyvää huomenta kaikille. Samu Slotte on mun nimi ja työskentely tosiaan Danske Bankissa. Vedän sellaista yksikköä kuin kestävä rahoitus. Me tehdään sitä hyvin pitkälle, tai mun suurin osa mun tiimistä on täällä Helsingissä ja tehdään sitä konsernilaajuisesti. Ja ehkä sellaisena alkuesittelynä tässä, että mä oon tosiaan siellä pankin puolella, en meidän varainhoidon puolella, missä tarjotaan rahastoja ja näin poispäin, vaan pankin puolella, jossa teemme rahoituspäätöksiä ja lainauspäätöksiä ja muuta pankkitoimintaa. Ja mua pyydettiin myös kertomaan kahdesta tai parista konkreettisesta esimerkistä siitä, että miten pankkipuolella on, minkälaisia ilmastotoimia on tehty. Ja katsotaan nyt, onko meillä kelmut tässä. Hyvä. Ennen kuin mennään niihin, niin ihan lyhyesti, että vaikka nyt puhutaan ilmastotoimista ja rahoituksesta, miten edistämme näitä asioita, niin meillä toki on pankissa myöskin muita kestävyyskriteereitä. Me itse asiassa tuossa alkuvuodesta esittelimme uudet tavoitteet, ja suurin osa näistä tavoitteista on asetettu vuoteen 2023 mennessä, jolloin pitää tapahtua monilla sektoreilla aika konkreettisia asioita. Mutta ilmastoasioista niin kaksi esimerkkiä. Ensinnäkin me ollaan asetettu tällainen tavoite, että vuoteen 2023 mennessä niin me ollaan kanavoitu reilusti yli 100 miljardia Tanskan kruunua kestävään rahoitukseen. Tämä on oikeiksi rahaksi muutettuna vähän yli 13 miljardia euroa. Ja se, miten me mitataan tätä, on kahta kanavaa pitkin voidaan kanavoida tätä rahoitusta. Toinen on se, että me järjestetään meidän asiakkaille vihreitä joukkovelkakirjalainoja, pääomamarkkinoita autetaan heitä hakemaan rahaa. Ja toinen on sitten se, että miten me omasta taseestamme lainaamme sellaisille kohteille, jotka me luokittelemme vihreiksi. Me ollaan aika hyvää vauhtia jo menossa tuonne 100 miljardia kohti. Ollaan tällä hetkellä yli 70 miljardissa, josta tietysti suurin osa toistaiseksi vielä on sitä asiakkaille pääomamarkkinoilta kanavoitavaa rahaa, koska täällä on isoja volyymeja esimerkiksi valtiolle tehtäviä joukkovelkakirjalainoja. Mutta kasvava määrä tästä tulee myöskin meidän omasta antolainauksesta ja omasta taseesta. Se, miten me arvioidaan sitä, että mikä on vihreätä, mikä on kestävää liiketoimintaa, me käytetään tällä hetkellä meidän omaa kriteeristöä, joka on julkistettu ja sen pystyy kaikki käydä katsomassa meidän verkkosivulta. Meidän tarkoitus on siirtyä EU-taksonomiaan niin pian kuin mahdollista. Todennäköisesti ensi vuoden aikana, en tiedä täsmällistä ajankohtaa, meidän täytyy tietysti odottaa, että,
että itse kriteeristö ja se markkinamekanismi sen ympärillä on luotu, mutta vakaa aikomus on siirtyä taksonomiaan ensimmäisten joukossa. Ja itse asiassa jo nyt me käytetään taksonomian teknisiä kriteereitä suurena apuna siinä arvioinnissa, kun me mitataan tätä vihreyttä. Tämä on tietysti tärkeää, tämä on hyvä tavoite, kunnianhimoinen tavoite, mutta fakta on, että tämä koskee vain hyvin, hyvin pientä osaa siitä meidän kokonaisrahoituksesta. Jos me katsotaan koko pankin antolainaustasetta, niin se vihreä rahoituksen osuus on toistaiseksi, puhutaan jostain prosentin, ehkä 2% luokkaa. Eli tämä ei ohjaa sitä kokonaismassaa. Tosin tähän mun täytyy pienenä tämmöisenä suomalaiserikoisuutena mainita, että Suomessa meidän suuryritys antolainaussalkusta jo yli 20% luokitellaan vihreäksi. Eli se on aika iso. Meillä on selkeästi kaikista maista niin eniten vihreitä rahoitusta Suomessa. Mutta silti, tämä ei kata sitä kaikkea. Eli me tarvitaan mittareistoa siihen, että miten me pystytään katsomaan sitä koko yrityslainasalkkua ja mittaamaan sen vihreyttä. Me ollaan aloitettu vihreyden mittaaminen siinä ilmastosta. Ja helmikuussa me julkaisimme näiden tavoitteiden joukossa myöskin tällaisen, joka ehkä jäi vähän pienemmälle huomiolle. Eli vuoteen 2023 mennessä niin Danske Bank tulee asettamaan koko yrityslainakannalle Pariisin ilmastosopimuksen mukaiset ilmastomittarit, joilla me tullaan ohjaamaan tätä tasetta. Ja tätä me kehitellään tällä hetkellä. Eli miten tämä käytännössä tulee tapahtumaan se, että se ensimmäinen askel on, että meidän täytyy ymmärtää, että mikä se meidän hiilijalanjälki siitä koko yrityslainakannasta on. Ja sitä kartoitusta me tehdään nyt. Ja tämä on aika työläs vaihe. Meillä on 200 000 yritysasiakasta, joista meidän pitää tehdä tämä arvio. Sen lisäksi tässä on aika paljon sellaisia metodologiakysymyksiä, jotka meidän täytyy ratkaista ja luoda käytännöt niille. Eli eka katsotaan se, että kuinka iso osuus jollain tietyllä yrityksellä on kokonaispäästö, tai kuinka paljon heidän kokonaispäästöt ovat. Sen jälkeen ruvetaan katsomaan siitä, että no mikä se meidän rahoituksen osuus on siitä niistä päästöistä. Eli jos meillä on 10% sen yrityksen antolainauksesta, niin silloin me emme myöskään laske niin kuin itselle kuuluvaksi koko sen yrityksen määrää, vaan laskemme siitä suhteellisen osuuden. Ja tämä vaatii aika paljon erinäköisiä päätöksiä, metodologisia päätöksiä, että mitä menetelmiä käytetään ja miten me jyvitetään. Tämä on tosiaan tarkoitus saada loppuun tämän ja ensi vuoden aikana. Sen jälkeen siirrytään siihen vaiheeseen, missä me ruvetaan asettamaan päästövähennyspolkuja, eli sektorikohtaisia päästövähennyspolkuja. Miltä päästövähennyspolun tulee näyttää kiinteistöpuolella? Miltä päästövähennyspolun tulee näyttää liikenteessä? Ja nämä on erilaisia nämä polut eri sektoreittain. Ja tähänkään ei ole olemassa kunnollista yhdessä sovittua kehikkoa vielä. On erilaisia malleja markkinoilla, mutta kaikille toimialoille näitä ei suinkaan vielä ole. Eli myöskin tässä me joudutaan tekemään aika paljon erinäköisiä valintoja siitä, että mitä metodologiaa me käytetään. Taksonomia voi auttaa tässä, mutta taksonomia on kuitenkin tällainen point in time -näkemys, ja se mitä me tarvitaan on nämä polut. Ja tämä olisi tarkoitus saattaa loppuun sitten vuoden 2022 aikana. Ehkä mennään jonkun verran 2023 puolelle, mutta kuitenkin näillä suurin piirtein tällainen aikahorisontti. Ja sitten viimeisenä vaiheena tässä työssä on se, että me otetaan nämä mittarit käyttöön. Eli että me saadaan siihen koko päätöksentekoon mukaan, koko yrityslainakannan päätöksentekoon ja luottoprosessiin mukaan nämä mittarit, ja että me pystytään tuomaan ne myöskin konkreettisesti siihen asiakasdialogiin. Eli että me pystytään kertomaan meidän yritysasiakkaille, että tämä on se päästövähennyspolku, mitä me halutaan ja toivotaan, että meidän asiakkaat tällä sektorilla käyttää. Te olette tässä tällä polulla ja haluttaisiin kuulla, että mitkä ne teidän käytännön toimet on, jotta te pääsette tälle polulle, mikä me ollaan asetettu. Ja jos ei siihen löydy yhteisymmärrystä, niin silloin on varmaankin tilanne se, että sitten joudutaan toteamaan, että seuraavan kerran kun tulee jälleenrahoitus, niin me ei varmaan voida jatkaa tätä, jos ei näitä tavoitteita saavuta.
Ja tämä tulee tosiaan koskemaan koko meidän yrityslainakantaa, eli ei vain sitä vihreitä osaamista puuttumalla vihreiksi. Ja mun mielestä tämä on iso ja tärkeä työkalu. Ja mä uskon, että tällä tulee olemaan vaikutusta myöskin reaalitalouteen, koska siitä käydään paljon keskustelua, että kuinka paljon vihreillä sijoituksilla ja rahoitusmarkkinoiden päätöksillä oikeasti on vaikutusta siihen reaalitalouteen. Se, miksi mä uskon, että on tärkeä työkalu, on se, että rahoitusmarkkinat ei ole niin tehokkaita kuin oikeasti aina kuvitellaan. Ei ole niin, että yrityksillä on käytettävissään tuhansia eri rahoituslähteitä, joista he vain valitsevat. Rahoitusmarkkinat itse asiassa aika fragmentoneita, varsinkin pankkimarkkinat yrityksillä. Ei ole niin, että olisi satoja pankkeja, joista voi valita, vaan paikallisesti on muutamia pankkeja, isommilla yrityksillä puhutaan kymmenistä pankeista, mutta kuitenkin rajallinen määrä. Eli jos muut pankit asettavat tämmöisiä samantyyppisiä tavoitteita, ja meillä on yhteiset pelisäännöt siitä, että miten nämä tavoitteet asetetaan, niin kyllä sillä on vaikutusta siihen rahan saatavuuteen. Ja se sama viesti, että me odotamme yritystemme toimivan näin, jos se tulee kaikilta pankeilta, niin kyllä sillä on vaikutusta siihen yritysten käyttäytymiseen. Nyt mä en tarkoita sitä, etteikö yritykset tekisi myöskin ilman rahoitusmarkkinoiden tukea ja tuuppaamista. Hyvin monet yritykset tekee ja se on hienoa, mutta ehkä tällä on myöskin vaikutusta niihin yrityksiin, jotka eivät vielä ole havahtuneet siihen, että heidän pitää jotain tehdä. Eli yhteenvetona tästä niin mä luulen, että tämä on vaikuttavaa, tämä meidän viimeinen ohjausmittaristo. Mä luulen myöskin, tai toivon myöskin, että muut pankit lähtee tähän mukaan, koska silloin on vaikutusta. Ja sitten kolmantena asiana mä haluaisin sanoa, että mitä multa aina välillä kysytään, että miksi vasta vuonna 2023? Ja se, mitä mä yritän esittää tässä, että tämä ei ole ihan helposti paikalleen laitettava mittaristo. Me tarvitaan jonkun verran aikaa, että me pystytään tämä tekemään. Ja nyt me ollaan itsellemme asetettu, että siihen menee se pari, 2-3 vuotta ennen kuin me saadaan tämä kunnolla paikalleen. Kiitos. Kiitoksia, Samu. Ja katsotaan, että onko tullut jotain kysymyksiä. Täällä vähän nihkeästi on tullut, mutta on tuolla onneksi jotain keskustelua käyty tuolla chatissa, että hyvä näin. Ja siellä Hannaltakin äsken kysyttiin, ja Hanna vastasi siellä, että katsokaa chatista sitten. Mutta mä kysyn nyt, Samu, kun mä tiedän, että, ja on tainnut olla julkisuudessakin, että sua on vähän kannustettu hakemaan jäseneksi tämmöisen EU-komission kestävän kehityksen rahoituksen ryhmään. Mm-hmm, kyllä, olen hakenut, joo. Joo. No, mitä sä, sano nyt joku konkreettinen, mitä sä siellä niin kuin aiot edistää, jos sä tuut valituksi? Ensinnäkin niin tietysti se agenda ylätasollahan on jo aika selkeä, mitä sen ryhmän tulee tehdä, eli avustaa komissiota tämän taksonomian eteenpäin viemisessä. Nyt on tehty edellisen ryhmän toimesta kriteeristö ilmastolle, mutta se työ jatkuu. Siellä on luonnon monimuotoisuutta ja kiertotaloutta ja tämän tyyppisiä kysymyksiä, joihin se kriteeristö täytyy luoda. Se on yksi konkreettinen asia, mihin toivoisin pystyväni vaikuttaa ja avustamaan. Sitten toinen, mikä mun mielestä olisi tärkeää, tällä hetkellähän se taksonomia kohdistuu ja sen käyttö kohdistuu institutionaalisiin sijoittajiin, eli rahastoihin ja suuriin instikkasijoittajiin, mutta se ei vielä ulotu pankkien antolainauksiin. Ja me mielellään nähtäisiin, että se tuotaisiin myöskin pankkien antolainaukseen, mutta siinä on tiettyjä asioita, jotka on hyvin haastavia ja erityisesti liittyy siihen dataan, eli pankkien antolainauksessa suurin osa yrityksistä on listaamattomia, eli sitä tietoa ei ole samalla lailla saatavissa. Ja mä ymmärrän, että siihen liittyy vaikeuksia tai hankaluuksia, mutta ne on varmaankin ratkaistavissa. Ja nämä on niitä asioita, joiden kanssa mä haluaisin työskennellä. No niin, tsemppiä. Toivotaan, että sinne pääset mukaan. Kiitokset, Samu. Ja nyt mennään sitten kutsun lavalle Anna Hyrskeen. Olet Suomen Pankissa johtava vastuullisuusasiantuntija ja tulet kertomaan vähän sitä kestävä rahoitus keskuspankissa. Mutta nyt pitää heti alkuun sanoa, että olet 10 vuotta sitten ollut perustamassa FinSIFiä, joka on vastuullisen sijoittamisen verkosto, jossa Finanssiala ry:kin on jäsenenä ja meidän monet jäsenet ovat myös jäsenenä suoraan ja myös Palkansaajaliike on aika kattavasti mukana, joka on hieno juttu. Ja yliopistoja ja Business Finlandia ja
monia merkittäviä. Olette tehneet, olet uran uurtaja tämä verkosto ja olet todella ensimmäinen puheenjohtaja olit. Ja tänä vuonna todellakin 10 vuotta tuli täyteen tästä merkittävästä työstä. Kyllä, valitettavasti koronan takia tämä meidän juhlaseminaari jouduttiin siirtämään ensi vuodelle, mutta 10.6.2021 on tarkoitus samassa paikassa, jossa FinSIF perustettiin, niin pitää sitten 10-vuotis plus 1-vuosi juhlaseminaari. No niin, toivottavasti sitten näin. Ja nyt päästän sinut vähän kertomaan siitä kestävän rahoitus keskuspankin näkökulmasta. Kiitos. Ole hyvä. Itse asiassa minulta pyydettiin myös vähän kommenttipuheenvuoroa, niin kuin 20 vuoden kokemus vastuullisesta sijoittamisesta, ESG:n huomioimisesta sijoitusmaailmassa, niin mun tämä puheenvuoro on kaksiosainen, että tähän alkuun vähän kommenttia näistä muista puheenvuoroista ja sitten lopetan siihen keskuspankki-näkemykseen ja kokemuksiin. Ja kuten me ollaan tänään kuultu, niin paljon on tapahtunut tällä alalla ja paljon tulee tapahtumaan seuraavan vuoden aikana. Taksonomian määrittely, kestävyysriskien raportointi, vihreiden sijoitustuotteiden määrittelyt ja standardit. Ja näitä uudistuksia pitäisi katsoa myös vähän semmoisilla niin kuin positiivisten lasien kautta. Että se, että mitä tämä tuo meille, eikä pelkästään sitä, että miten nämä rajoittaa meitä, miten nämä estää meitä toimimasta, vaan se, että näissä on oikeasti paljon positiivista. Musta oli tosi ilo nähdä näitä finanssialan jäsenkyselyn tuloksia, joista Pia-Noora Kauppi meille kertoi heti aamun alkuun. Erityisesti itselle jäi mieleen nämä isot muutokset ja harppaukset niissä tavoitteissa, strategiassa ja toiminnassa. Ja tässä kohtaa mä haluaisin oikeasti alleviivata sitä sanaa toiminta. Ja koska sitä nyt tässä tarvitaan, niin myöskin nuorten agendan puheenjohtaja Laura Hildén hän toi sen esille, että täytyy huolehtia, että nyt nämä suunnitelmat konkretisoituu sitten ihan kunnianhimoiseksi toiminnaksi. FinSIF on tehnyt muutamia markkinaselvityksiä, jossa kerrotaan, miten suomalaiset sijoittajat sitten huomioi vastuullisuutta ja ilmastonmuutosta omissa salkuissa. Että kannattaa käydä niitä katsomassa ja katsoa, että miten vuosien tai muutaman vuoden periodilla asiat on muuttunut. Me tänään myös kuultiin 2 rahoitusalan toimijalta näistä tavoitteista ja ihan konkreettisia toimia, mitä on tehty vastuullisuuden saralla. Ja mun mielestä on erityisen hienoa, että informaatiota ja esimerkkejä on helposti saatavilla, joten kukaan ei ole oikeasti yksin. Ei tarvitse yksin keksiä sitä pyörää uudelleen, eikä tarvitse suunnitella kaikkea alusta ihan itsekseen. Kannattaakin siis katsoa eri toimijoiden raportteja ja toimintoja, jotta voi arvioida, että mitkä ne toimet on, jotka sopii siihen omaan sijoitustoimintaan ja omaan niin kuin ajatusmaailmaan. On hyvä asettaa niitä kunnianhimoisia tavoitteita, jotka sitten näkyy siellä toiminnassa. Kun mä itse osallistun kansainvälisiin keskusteluihin, niin mä mielellään tuon esille suomalaisia esimerkkejä. Ja usein edelläkävijyytenä pidetään sijoitusmaailmassa tällä hetkellä sitä, että hiilineutraalisuustavoite on asetettu vuodelle 2050. No se on tosi kiva sitten mun suomalaisena puhua, että hei, meillä on muutamia isoja suomalaisia sijoittajia, joiden tavoite on itse asiassa vuodessa 2035. Ja se herättää huomiota ja siitä tulee jonkun verran kysymyksiä. Tässä tänään ei olla unohdettu näissä keskusteluissa myöskään tätä oikeudenmukaista siirtymää, vaan se on tullut esille muutamassa puheenvuorossa. Rahoitusmarkkinoita tarvitaan yhtenä muiden mukana huolehtimaan siitä, että kaikki tosiaan pääsee mukaan. Kuten europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen tuossa totesi, että katse on nostettava näistä omista varpaista vähän sinne pidemmälle horisonttiin. Että osaoptimointia ei pidä tehdä, vaan pitäisi katsoa kokonaisuutta. Itse mä tulkitsen tämän sanan vähän myöskin sillä lailla, että päästövähennystavoitteista esimerkiksi tulee kohdistaa ajatukset myös ilmakehässä olevien päästöjen vähentämiseen, päästöjen kasvun katkaisemiseen, eikä pelkästään sijoittajan oman salkun päästöihin. Eli välillä ajatellaan, että pois sulkemalla näitä paljon saastuttavia toimialoja, sillä ratkaistaan se asia. Joskus tarvitaan kuitenkin sijoittajien vaikuttamista, eli saadaan vaikutettua yhtiöihin sillä, että heidän liiketoimintansa muuttuu ja saadaan niitä todellisia päästöjä myös alemmas, eikä pelkästään sitä salkkupäästömäärää. Tämä on myös osa sitä oikeudenmukaista siirtymää.
No sitten tässä kohtaa mä voisin siirtyä siihen mun toiseen puheenvuoroon, eli siihen keskuspankkiaiheeseen, eli miten tämä vastuullinen sijoittaminen, miten ilmastonmuutos näkyy keskuspankkimaailmassa. Jos mulla vastuullisesta sijoittamisesta ja ESG:stä on semmoinen 20 vuoden kokemus, niin keskuspankkimaailmasta mulla on huimat 2 kuukauden kokemus. Eli sen tietoisuudella tässä kohtaa sitten puhun. Mutta jos joku asia mut on yllättänyt tässä 2 kuukaudessa, niin on se vastuullisen sijoittamisen vastuullisuuden näkyminen puheissa ja teoissa. Se vastuullisuuden merkitys on valtavan suuri keskuspankeissa. Tästä yksi esimerkki on, valitettavasti mä en voi kertoa sen kyselyn tuloksista tarkemmin, koska ne on luottamuksellisia, mutta JP Morgan tekee vuosittain kyselyn keskuspankeille. Ja siellä kysytään myös vastuullisuudesta. Ja uusimman tutkimuksen mukaan hyvin pieni osa keskuspankeista ilmoittaa, että tällä asialla ei ole heille mitään merkitystä. Suurimmalla osalla on jo toimia, on jo suunnitelmia siitä, miten näitä asioita otetaan huomioon. Keskuspankeilla on olemassa erilaisia työryhmiä, organisaatioita, joissa sitten keskustellaan ja tehdään erilaisia suosituksia ja asetetaan tai autetaan keskuspankkia ymmärtämään ja asettamaan tavoitteita itselleen. Lyhyessä ajassa olen huomannut sitä, että miten tätä kehitystyötä tehdään tosi monessa paikassa. Ja palkataan vastuullisen sijoittamisen asiantuntijoita auttamaan sitä keskuspankin oman varallisuuden sijoitustoimintaa. Eri pankeilla on eri vauhdilla eteneviä vastuullisuusohjelmia. Tällä hetkellä vain muutama keskuspankki, Hollanti, Hong Kong ja Suomen Pankki, on allekirjoittanut YK:n tukemat vastuullisen sijoittamisen periaatteet. Mä uskoisin, että tämä luku tulee merkittävästi nousemaan. Et paljon tapahtuu pinnan alla, joten voisi todeta, että watch this space. Paljon on odotettavissa, mitä tulee tapahtumaan tulevaisuudessa ja lähitulevaisuudessa myös tässä keskuspankkimaailmassa. Tässä olisi lyhykäisyydesti mun kommentit tämän päivän puheenvuoroista ja siitä, että mitä keskuspankeissa tapahtuu. Kiitos. No niin, kiitoksia Anna. Todellakin tänne. Yksi keskeinen kysymyshän on nyt, joka on varmasti tässä 20 vuoden perspektiivillä, kun olet vastuullista sijoittamista niin kuin työstänyt ja nyt sitten täällä keskuspankissa nyt 2 kuukautta, niin miten sä ajattelet, missä vaiheessa sä huomasit sen, että enkä nyt puhu pelkästään finanssialan yrityksistä, mutta myös niin kuin finanssialan yrityksistä ja muista yrityksistä, että se tämmöinen niin kuin kestävyys otettiin niin kuin vakavasti myös siinä yritysten strategisen suunnittelun niin kuin ytimessä. Milloin oli se, niin kuin, jos sä nyt peilaat, että oliko se ihan silloin 20 vuotta sitten, että ei. Hallituksessa tai johdossa? Ei missään nimessä, että kyllä tässä on pitkä tie kuljettu ja se on vaikea sanoa yhtä tiettyä vuosilukua, että tietenkin YK vastuullisen sijoittamisen periaatteiden julkistaminen vuonna 2006 teki asian näkyvämmäksi. Silloin tästä asiasta ruvettiin selkeästi puhumaan enemmän, mutta kyllä silti meni siitäkin eteenpäin ennen kuin voitiin sanoa, että tästä on tullut valtavirtaa. Kyllä. Nyt tämä on jo valtavirtaa. Enää ei tarvitse selittää miksi. Tehdään, miksi vastuullisuus kiinnostaa, mikä on se tärkeä asia. Enemmänkin niin, että jos et tee, niin sun pitää pystyä perustelemaan, miksi et tee. Kyllä. No, eikö siinä kuitenkin reilu 10 vuotta sitten finanssikriisi luonut vähän takapakkia? Eikö se sitten, niin kuin siinä oli just, kun sanoit, että siinä oli tiettyä niin kuin buumia siinä 2000 vuosikymmenen niin kuin loppupuolella, mutta sitten pamahti finanssikriisi. Niin eikö se vähän seisauttanut tätä? No toisaalta sitten taas, jos mietitään vastuullista sijoittamista ja siitä, että mikä sen niin kuin alku on, eli ajatellaan ESG, Environmental Social Governance, ympäristö, sosiaalinen vastuu, hallintotapa-asiat, niin jos mietitään finanssikriisiä, niin hallintotapa-asiat on olennainen osa sitä kokonaisuutta. Et ehkä se vähän menee myöskin niin, että mikä asia nousee, mikä näistä kolmesta kirjaimesta milloinkin on ehkä se suurimmalla painoarvolla. Ja täytyy muistaa, että tässäkin, kun puhutaan ilmastonmuutoksesta, niin se ei ole vaan sitä E-osaa siellä. Täytyy muistaa, että ilmastonmuutokseen liittyy myös hyvin, hyvin tiiviisti ihmisoikeusasiat. Mm. Et ilmastonmuutos on myös
ympäristön lisäksi myös niin kuin sosiaalinen asia. Kyllä, kyllä. Täällä chatissa Matti Kahra kysyy, että EK ilmoitti eilen ottavansa 2021 alkaen vihreät bondit mukaan osto-ohjelmiin. Olisiko tähän sinulla kommenttia? No mä en kyllä lähde kommentoimaan sitten niin kuin EKPn toimijat, se ei kuulu mun tontille tässä kohtaa, mutta sen voin sanoa, että vihreät bondit on ollut instrumenttina mukana pitkään, ja nyt esimerkiksi EU-taksonomia, EU-vihreän bondien standardit myöskin sitten luo semmoista yhdenlaista kehikkoa siihen, että sijoittajan on ehkä helpompi sit tietää, että vihreä bondi varmasti tuo sitä vaikuttavuutta, mitä on sitten haettu. Kyllä. No täällä Outi Haanperä chatissa kysyy, ekana kiittää tosi mielenkiintoista puheenvuorosta ja toteaa, että keskuspankkien roolia määrittää vahvasti itsenäisyys ja tietenkin hintavakauden turvaaminen. Koetko, että vastuullisuusagenda on millään tavalla ristiriitainen näiden kanssa, tai onko vastuullisuustoimintaa yritetty kyseenalaistaa tältä pohjalta, että keskuspankkien itsenäisyys ja tämä hintavakauden turvaaminen? Vastuullinen sijoittaminen on siinä mielessä kiitollinen malli tai lähestymistapa. Sä voit valita erilaisista työkaluista sen mukaan, mikä sopii siihen sun sijoitusstrategiaan. Ja sen takia ehkä ei pidä ajatellakaan, että tulisi yksi strategia tai yksi tapa toimia, joka on kaikille sopiva, vaan kyllä se keskuspankkien itsenäisyys niin näkyy sitten siinä, että jokainen keskuspankkihan sitten voi valita itse ne lähestymistavat, jotka sopii juuri heidän salkulleen. Tästä on esimerkkinä se, että on keskuspankkeja, jotka on esimerkiksi hyvin aktiivisia osakkeiden omistajia ja haluavat äänestää. Sitten on keskuspankkeja, jotka kokee, että äänestäminen ei sovi keskuspankille, että keskuspankin kuuluu ottaa vähän askel taaksepäin, eikä olla niin aktiivinen yhteiskunnallisessa keskustelussa. Ja ei voi sanoa, että jompikumpi versio olisi väärä, vaan kukin keskuspankki tekee sitä siitä omasta sijoitusstrategiasta, omasta roolistaan käsin. Kyllä. Kiitoksia Anna, ja kiitokset kaikki muut alustajat. Tämä on ollut kiinnostava kavalkaadi. On ollut niin kuin, monella tavalla niin kuin ollaan oltu, perspektiivi on ollut kaukana, ei ole ihan ollut tuolla kenkien kärjessä. Toisaalta tuolla chatissa aikaisemmin todettiin, että ei pitäisi puhua ilmastonmuutosta, pitäisi puhua ympäristökatastrofista, koska monet kokevat tämän niin kuin ympäristökatastrofina. Tietyllä tavalla niin kuin kyse on tietenkin siitä, että esimerkiksi jos vielä tiivistäen se, miten finanssiala näkee tämän, niin olennaiseksi kysymykseksi muodostuu se, miten sitten se sääntely muokkaa tätä toimintaympäristöä. Ja tietenkin parhaiten finanssialan kannalta toimii sellainen suoraan saastuttavaan ja ilmastolle vahingolliseen liiketoimintaan kohdistuva sääntely, jossa saastuttaja maksaa. Ja hiilelle esimerkiksi pitäisi saada se luotettava hinta, ja kyllähän se pitkän aikavälin sijoittamista ohjaa, jos EU:lle saadaan sitova hiilibudjetti. Mutta keskustelu jatkuu, tämä kaksituntinen, jota FinSIF ja Finanssiala ry yhdessä järjesti tämän seminaarin yhdessä kaikkien teidän kanssa, niin ei vielä ihan kaikkia ratkennut, paljon on paljon niin kuin työtä ja pohdintaa, ja erityisesti haluan vielä nostaa esille Nuorten Agenda 2030 ryhmän puheenjohtaja Laura Hildénin niin kuin muistutuksen siitä, tietenkin siitä, että okei, kyllä tässä niin kuin monet tulevat sukupolvet myös maksavat sitä, mitä tähän mennessä on tehty, mutta onneksi nyt on niin kuin aika tavalla niin kuin muutos toiseen suuntaan, että toivottavasti siitä ei tule kohtuuton lasku, mutta se, mikä edelleen on tärkeää, että tietyllä tavalla sekä meillä kansallisesti että ehkä Euroopan tasollakin niin kuin tästä löytyisi semmoinen yhteinen ymmärrettävä tilannekuva, jonka pohjalta sitten tietenkin niistä keinoista voidaan olla ja ollaan varmasti eri mieltä eri tahot, mutta kuitenkin, että on hyvä pysähtyä siihen, että missä tilassa tämän hetken maapallo on, ja ei kyse ole pelkästään ilmastosta, on kysymys niin kuin luonnon monimuotoisuudesta myös, joka on vahvasti myös tässä
agendalla. Mutta kaikki nämä alustukset löytyvät, oli vähän ollut chatin mukaan ongelmia joillakin nähdä kaikkien alustajien niin kuin diat, mutta ne kaikki tulevat tuonne finanssiala.fi-sivustolle, että sieltä löytyy myös tämä sitten koko tämän 2 tunnin tilaisuuden tallenne, jos vaikka liittyi vähän myöhemmin tai lähti pois, niin sieltä löytyy myös tallenne tästä. Ja tätähän on Teamsin lisäksi YouTubessa seurattu, eli suunnilleen noin 200 ihmistä tässä on ollut mukana. Kiitokset kaikille ja toivotan hyvää päivän jatkoa ja vielä sitten tuosta vielä muistutuksena, että sitten tässä on vielä nämä myös FinSifin verkkosivujen osoite, jossa näkee sitten FinSifin toiminnasta. Mutta kiitoksia tästä seminaarista kaikille teille alustajille ja kaikille, jotka olivat linjoilla. Hyvää päivän jatkoa.